No niin, starttaillaan meidän seminaariamme. Todella hienoa nähdä näin iso joukko ihmisiä paikalla. Eli tänään meillä on kunnia julkaista meidän Näin Suomi juo -kirjamme. Hienoa, että toi ollaan saatu sali täyteen porukkaa ja varmaan tulee tiivistä, joten hakekaa paikkoja vaan rohkeasti täältä ihan edestä asti. Mä oon Markkulan Jaana THL:stä. Oon täällä toimin kehittämispäällikkönä ehkäisevän päihdetyön asioissa. Ja täällä meillä on liuta kirjan kirjoittajia sitten sivussa, jotka astelevat vuoron perään sitten estraadille kertomaan tuloksista. Tähän tänään julkaistuun kirjaan on koottu kattava kuva nyt uusimmista tiedoista suomalaisen alkoholikulttuurin nykytilasta ja muutoksista. Siitä, millaisia meidän suomalaisten juomatavat ovat, milloin, missä ja kenen seurassa me juomme, ja miksi, ja mitä, ja miten me juomme, tai olemme juomatta. Myös alkoholin aiheuttamia haittoja ja riskikäyttöä käydään läpi ja tapoja hallita riskikäyttöä. Kuten myös yhteyksiä muihin haitallisiin tottumuksiin, kuten muiden päihteiden käyttöön, tupakointiin tai rahapelaamiseen. Kirja perustuu pääasiassa kansainvälisestikin ainutlaatuiseen juomatapatutkimukseen ja sen tuoreempaan syksyllä 2016 kerättyyn aineistoon, josta nyt on tehty sitten syvällisempiä analyysejä ja koottu tulokset tähän meidän kirjaamme. Oman työni puolesta voin sanoa, että toivottavasti tämä kirja tulee kulumaan monen käsissä ja etenkin myöskin ehkäisevää päihdetyötä koordinoivien, kehittävien ja tekevien käsissä, niin kuin edeltäjänsäkin. Jo aikoja olen ehtinyt sen kulua 8 vuotta yli, niin että toivottavasti myös tälle käy samoin, että hyvin tulee käytettyä. Kirja auttaa meitä ymmärtämään suomalaisten juomisessa, missä mennään siinä, ja tarjoaa myös vinkkejä siihen, että mihin meillä tässä ehkäisevässä työssäkin voitaisiin tarttua. Ja tänään me kuullaan nyt tosiaan vain makupaloja. Kirja on todella laaja, joten kaikkea ei voida paljastaa vielä tässä vaiheessa, vaan siinä ehkä teidän täytyy sitten perehtyä itse kirjaan. Ja jos joku kaipaa tosiaan tarkempaa tietoa, että mitä muuta sieltä kirjasta löytyy, niin julkaisu on mahdollista saada omaksi. Se on tänään myynnissä tuolla käytävällä ja saa alennuksella sieltä joko pankkikortilla tai luottokortilla. Ja on mahdollista myös laskulla se siellä maksaa. Jatkossa sitten myöskin THL:n kirjakaupasta sitten normaalihintaan. Ja niille, jotka preferoi verkkojulkaisuja, niin sitten se on vasta ensi vuoden puolella jossain vaiheessa saatavilla verkosta. Mutta nyt tänään on hyvä hetki tarttua tuohon tarjoukseen. Jos me mennään sitten itse sisältöön, meillä on hiukan päivitetty nyt tätä ohjelmaa, koska yksi puhujistamme saapuu Tampereen junasta niin viime tingassa, että emme halunneet riskeerata, että hän myöhästyy. Niin, eli aloitetaan ensin alkoholin käytön trendeillä, sitten siirrytään haittapuoleen ja otetaan sitten juuri ennen taukoa niin koppia vielä riskeistä ja siitä, että mitä, missä ja milloin Suomi juo. Sitten meillä on 10 minuutin jaloittelutauko ja otetaan vielä pikainen katsaus nuorten ja eläkeikäisten juomiseen. Ja sitten on yhteenveto-osio, jossa hiukan peilataan nyt sitä, että mitä tämä 2000-luvun muutokset käytännössä merkitsee meidän alkoholikulttuurille ja lopulta sitten vielä juomisen riskeistä ja hallinnasta. Sitä, että onko se yksilön vai yhteiskunnan vastuu niihin tarttua. Ja sokerina pohjalla meillä on myös pari kommentaattoria täällä tänään paikalla, eli toiminnanjohtaja Juha Mikkonen Ehytärrystä sekä kirjailija Ani Kellomäki, jotka tuovat sitten oman näkökulmansa siihen, että mitä mieltä he ovat tämän kirjan sanomasta ja viestistä. Mutta nyt mä päästän lauteille itse tekijät ja puhujat. Ja
tehdään niin, että kunkin tällaisen osion jälkeen nyt sitten on mahdollista esittää niitä kysymyksiä. Täältä juoksutetaan mikkiä kysyjille, että saadaan äänet kuuluviin myös tuonne tallenteisiin. Ja ole hyvä, Tuomas Karlsson, erikoistutkija, aloittaa alkoholihaitat ja alkoholin käyttö ja haitat muutostilastojen valossa. Kiitos. Onko minulla joku tuollainen säädin tuossa? No niin. Vaikka tänään nyt puhutaan lähinnä tästä Näin Suomioa -kirjasta, niin tämä eka esitys, eli mun esitys, niin se ei käsittele tämän tutkimuksen tuloksia juuri ollenkaan. Eli mä tuun sanomaan, mitä tilastojen perusteella tiedetään alkoholin kulutuksen kehityksestä, siitä, mistä me oikein suomalaiset alkoholimme hankimme, mitä me juodaan ja lyhyesti, mitä haittoja juomisesta sitten koituu. Mä aloitan näyttämällä tällaisen kuvion, joka kuuluu ehdottomasti mun suosikkikuvioihin, ja se näyttää alkoholin kulutuksen kehityksen 60-luvulta vuoteen 2016, eli silloin, kun tämä alkoholin juomatapatutkimus tehtiin. No, punaiset pystyviivat näyttää ne vuodet, jolloin juomatapatutkimuksia on tehty. Eli Jussi Simpura tuossa äsken totesi, että on 50 vuotta sitten, kun valmisteltiin ensimmäistä juomatapatutkimusta. Ja aivan totta, että 1968 se tehtiin. Et aika hyvin ja kattavan kuvan me ollaan näillä juomatapatutkimuksilla saatu alkoholin kulutuksen kehityksestä 50 vuoden ajalta jo. Tuossa kuviossa näkyy myöskin alkoholipoliittiset muutokset, ainakin merkittävimmät niistä. Tuosta voi mainita uudestaan tuon vuoden 1968 alkoholilain ja keskiolutlain, joka tuli voimaan 1969, jolloin kulutus vuodessa nousi 46%. Meillä näkyy tuolla 80-luvun noususuhdanne, lopun noususuhdanne, 90-luvun lama. Näkyy myöskin Suomen EU-jäsenyys ja uusi alkoholilaki, se mikä nyt vanhentui tuossa vuodenvaihteessa. Ja lisäksi tuossa 2004 meillä on toi alkoholiveron huomattava alennus, mikä meillä oli, ja Viron EU-jäsenyys, mikä myöskin näkyy alkoholin kulutuksen kasvuna. Jos katsoo ihan tätä viimeistä 10 vuotta, niin siellähän on aika mukava kehityskaari olemassa tuosta vuodesta 2008 vuoteen 2016, niin kulutus on huippuluvuista vuonna 2007 alentunut 12,7 litrasta, vuoden 2016 10,8, ja sitten viime vuonnahan se alini vielä 10,3 litraa. Sitten katsotaan, että mistä me oikein alkoholia tämän ajanjakson aikana ollaan ostettu, niin tuolla 60-luvun, 70-luvun ja ihan yhä, sanotaanko 40 vuotta, niin ehdottomasti eniten alkoholia ostettiin tietenkin alkoista, eli alkoholimonopolista. Mutta vähittäismyynti, eli muu vähittäismyynti, joka tuossa 60-luvun lopulla oli, tarkoitti maitokauppoja ja ruokakauppoja, niin se on koko ajan lisännyt myyntiään, ja vuonna 2008 todellakin tuon päivittäistavarakaupan myynti ylitti Alkon myynnin 100% alkoholina mitattuna. Tuossa on tilastoimatonta kulutusta, niin tuolla nähdään joitakin piikkejä, niin siellä on 90-luvun puolivälissä, kun Suomi tuli EU-jäseneksi, niin siellä nähdään huomattava piikki, kun näitä alkoholimatkustajatuontirajoja lievennettiin. Sitten meillä on myöskin tuossa 2004-2005, niin on huomattava piikki myöskin, kun Virosta tuli EU-jäsen ja alkoholin matkustajatuonti omaan käyttöön vapautui täysin. Anniskelussa taas, kun sitä käyrää tuossa katsotaan, niin siellä se anniskelun käyrä on ollut aleneva ja myynti on laskenut tuolta 90-luvun puolivälistä saakka. Eli nyt anniskelun myynti on noin 10% vain alkoholin kokonaiskulutuksesta. Jos katsotaan, että mitä me juodaan, niin me ollaan hyvin pitkään oltiin väkeviä juova kansakunta, eli 20-luvun puoliväliin saakka niin suurin osa alkoholista juotiin väkevien muodossa.
sen jälkeen olut ja erityisen keskiolut 90-luvun alussa myynti ampasi nousuun, ja sen jälkeen noin puolet alkoholijuomista, mitä täällä juodaan, on olutta ja panimojuomia. Väkevien kulutus, se on ollut pitkään jo laskussa, ja tuolla oli hyppäys 2004, kun alkoholiverotusta ja erityisen väkevien verotusta laskettiin, mutta sen jälkeen se on kyllä laskenut kuin lehmän häntä. Viinien kulutus taas on ollut sellainen, että se on pitempään ollut, ihan tuolta 20-luvun puolivälistä voisi sanoa, niin kuin yksi. Se on ollut kasvussa vähän riippumatta, että mitä alkoholipolitiikassa ollaan tehty. Aina tuohon vuoteen 2013, jolloin sen jälkeen niin kuin kaikkien alkoholijuomien kulutus on ollut laskeva. Tuolla näkyy myöskin long drink -juomien ja siiderien kulutus, joka on, kun ne tuossa 90-luvun puolivälissä niiden suosio EU-jäsenyyden myötä rupesi kasvamaan, sen jälkeen kun niitä sai ostaa päivittäistä verkaupoista, niin sen jälkeen niiden kehitys on kuitenkin, myynnin kehitys on ollut aika tasasta, eli mitään kauheita piikkiä siellä ei ollut. Nyt voidaan tosin luultavasti odottaa, että tuon long drink -juomien kulutus saa uuden nousun sen jälkeen, kun long drink -juomat, siis viinapohjaiset sellaiset, on tullut päivittäistä verkaupoihin, mutta se ei tähän kuvioon vielä mahdu. Jos katsotaan sitten kolikon toista puolta, eli haittoja, niin tässä on kokonaiskulutuskäyrä on toi musta tuossa keskellä, ja sitten meillä on tuossa alkoholiperäiset maksasairauskuolemat ja toi alempi on pahoinpitelyt. Ja nämä edustaa kahta erityyppistä haittaa, joilla on kuitenkin aika tiivis yhteys tuohon kokonaiskulutuskäyreen. Jos katsotaan pahoinpitelykäyrää ja sen kehitystä, niin vuodesta 69 vuoteen 2011 niin pahoinpitelytapausten määrä on noin kolminkertaistunut. Vuonna 2011 niitä tapauksia oli noin 40 000. Ja maksasairaudet taas, se on ollut tiiviisti sidoksissa tuohon kokonaiskulutuskäyrään ja muutoksiin, mutta kasvu, kuten tuosta näkyy, niin on ollut huomattavasti voimakkaampaa kuin tuon pahoinpitelyjen kasvu. Ja jos katsotaan haittoja näin ylipäätänsä, niin voidaan sanoa, että alkoholihaitat on kehittynyt tämän ajanjakson aikana niin, että akuutteja alkoholihaittoja enemmän ovat lisääntyneet alkoholin käyttöön liittyvät krooniset sairaudet. Ja jos nyt vedetään yhteen tätä, niin voidaan todeta, että alkoholijuomien kulutus Suomessa on noin 3,5-kertaistunut 60-luvun alusta, ja viimeisen 10 vuoden aikana kulutus on laskenut. Päivittäistavarakauppa on vuodesta 2008 ollut suurin alkoholin jakelukanava, ja anniskeluelinkeinon osuus on alkoholin kokonaiskulutuksesta ollut noin 10%. Siis sitä voi vertailla Viron tuonnin osuuteen, joka on ollut suurin piirtein samaa luokkaa. Olut on ylivoimaisesti suosituin alkoholijuoma, ja vaikka väkevien kulutus, kuten tuosta kuviosta nähtiin, niin on laskenut, niin Suomessa kulutetaan kuitenkin enemmän väkeviä kuin muissa Pohjoismaissa. Ja jos vertaillaan nyt noihin muihin Pohjoismaihin, niin alkoholin kulutus on Pohjoismaiden kärkeä yhdessä Tanskan kanssa ja noin eurooppalaista keskitasoa. Ja noista haitoista ehkä tärkein on se, että noita akuutteja alkoholihaittoja enemmän on just viime aikoina lisääntynyt alkoholin käyttöön liittyvät krooniset sairaudet ja haitat. Kiitos. Kiitoksia. Tuomas. Ja otetaan suoraan Pia tähän perään. Joo. Eli tutkimusprofessori Pia Mäkelä kertoo meille seuraavaksi juomatavoista muutoksessa. Mä laitan sen tuohon. Hyvää huomenta minunkin puolestani. Kiva nähdä teidät kaikki täällä. Mä alustan tosiaan tällä otsikolla juomatavat muutoksessa. Ja nämä luvut, mitä mä näytän, niin tulee tämän Näin Suomi juo -kirjan luvuista 3 ja 14.
Muutama sana tästä juomatapatutkimuksesta, kun se on yhteinen nimittäjä hyvin suurelle osalle näistä kirjan luvuista. Siis se on tämmöinen tutkimus, haastattelututkimus, joka on tehty 8 vuoden välein vuodesta 1968 alkaen. Ja aiemmin mukana oli aina 15-69-vuotiaat, nyt 2016 me otettiin mukaan myös 70-79-vuotiaat. Aikavertailut kyllä tietenkin joudutaan tekemään tällä 69-vuotiaisiin rajoittuvalla osalla, kun näistä vanhemmista ei ole sitä aiempaa tietoa. Parisen tuhatta vastaajaa on ollut vuosittain vähän riippuen vuodesta. Ja niin kuin kaikissa kyselytutkimuksissa, niin myös tässä tämä kulutus tulee aliarvioiduksi. Eli todennäköisesti tämä kattaa reilusti alle puolet kaikista myydystä alkoholista. Eli todellisuudessa ne sitten on nämä monet luvut suurempia kuin mitä tässä me näytetään. Tässä on yritetty kirjassa ylipäänsä keskittyä enemmän nyt tähän 2000-luvun kehitykseen, kun se aiempi kirja katsoi tätä pidempää aikaväliä, silloin 40 vuoden aikaperspektiiviä. Tuumas jo näytti tätä taustatusta sieltä tilastojen perusteella, ja tässä on nyt alkoholikuolemat, jotka tulee tilastoista, tuossa tolppina, ja sitten on kulutus litroina, sen trendin näitte jo Tuumakselta. Mutta nyt niin kun tämän tutkimuksen avulla tietenkin voidaan myös erotella sitä kulutusta, että kuinka paljon siitä juo miehet ja naiset. Ja tämä todentaa sen saman, että 2000-luvulla vuodesta 2000 vuoteen 2008 sekä haitat että kulutus on lisääntyneet. Ja sitten 2008 jälkeen sekä kulutus että haitat on vähentyneet. Ja tämä on tapahtunut sekä miehillä että naisilla. Sitten me ollaan katsottu myös sitä pidempää aikaväliä, ja tässä on siis noi luvut eroteltu 68 vuodesta alkaen ikäryhmittäin, ja tässä on otettu se tilastoista se kaikkinensa Suomessa kulutettu alkoholi, ja sitten sen tutkimuksen perusteella jaoteltu se jyvitetty eri ikä- ja sukupuoliryhmiin. Eli tässä se aliarviointi ei tätä vertailua pitäisi haitata. Ja tästä nähdään muutamia seikkoja. Siis ensinnäkin huomatkaa, että naisten akseli on eri kuin miesten akseli. Miesten akseli menee tuonne parinkymmenen litraan 100% alkoholia vuodessa ja naisten vain 8. Eli toki miehet kuluttavat paljon enemmän alkoholia kuin naiset, vaikka käyrät on yhtä korkeita tässä. Yksi havainto on, että tuo naisten pidemmän aikavälin alkoholin käytön lisääntyminen on ollut huomattavasti jyrkempää suhteellisesti kuin mitä miehillä. Ja samaten nyt viime vuosikymmeninä niin kaikkein eniten on lisääntynyt 50-69-vuotiaiden alkoholin käyttö, siis tuonne 2008 vuoteen asti. Sitten 2008 vuoden jälkeen eri ikäryhmissä, siis tämä kulutuksen aleneminen ei koske vain yhtä ikäryhmää, vaan aika kattavasti eri ikäryhmiä. Ja nyt tällä hetkellä eniten alkoholia käyttävät miehistä 30-49-vuotiaat ja naisista 15-29-vuotiaat. Sitten jos katsotaan poikkileikkaustilannetta pelkästään vuotta 2016 ja verrataan ikäryhmiä, niin me ollaan piirretty tämmöisiä käyriä, joissa niin kuin eri ikäryhmiä voi vertailla. Eli ikäry on täällä tuossa X-akselilla, ja nyt tähän kuvioon on poimittu. Siellä on paljon eri mittareita käytetty siinä kirjassa, mutta tässä näytetään nyt tämä viikoittain juovien osuus, eli tällä niin kuin säännöllisesti alkoholia käyttävien osuus. Ja tämä on minusta kiinnostava tämä miesten ja naisten välinen ero ikäryhmissä. Eli miehillä on tosi iso ero 30-vuotiaiden ja siitä nuorempien välillä, kun taas yli 30-vuotiailla erot on pienemmät. Naisilla taas on päinvastoin, että 60-vuotiaat juo tällä hetkellä kaikkein eniten. Sitä nuorempiin ero ei ole mitenkään valtavan iso, kun taas sitten 60-vuotiaiden ja
70-80-vuotiaiden välillä on todella suuri ero. Ja on, itse asiassa onkin niin, havaittiin monessa kohdassa, että siellä on tämä kohorttivaikutus, eli toi, erityisesti toi naisten kaikkein vanhimpien ikäryhmien ero johtuu siitä, että he edustavat kuivia ikäryhmiä. He ovat koko elämänsä myös sieltä nuoruudestaan asti kuluttaneet paljon vähemmän alkoholia kuin mitä sitten taas nämä suuret ikäluokat ja siitä nuoremmat. Ja naisilla vuosina 46-69 syntyneet muodosti tämmöisen nämä niin kuin märimmät kohortit tai ikävuosiluokat, jolle se säännöllinen alkoholin käyttö on ollut yleisempää kuin edeltävillä tai myöhemmillä kohorteilla. Miehillä ne oli 46-85 syntyneet. Kun alkoholin kokonaiskulutus väheni vuoden 2008 jälkeen, niin se tapahtui aika monella eri alkoholin kulutuksen dimensiolla. Raittiiden osuus kasvoi, säännöllinen alkoholin käyttö väheni, kerralla kulutetun alkoholin määrä pieneni ja humalan juominen väheni systemaattisemmin miehillä, naisilla, se riippuu vähän ikäryhmästä ja mittarista. Mittarista riippuen se väheneminen koski joko kaikkia ikäryhmiä tai sitten alle 50-vuotiaita, eli kaikkein systemaattisinta se oli alle 50-vuotiailla. Ja noilla nuorimmilla niin kulutuksen säännöllisyys, se useus, ei ole juurikaan lisääntynyt 70-luvun jälkeen, mutta sitten taas ne kerralla kulutetut määrät on, ja tämän ikäisillä naisilla vielä 2000-luvullakin. Sitten mä yhden asian vielä käyn läpi, joka on hirveän tämmöinen kutkuttava kysymys, että miten tämä alkoholikulttuuri nyt sitten on, että kun humalakin kulutuskin on vähentynyt, niin tarkoittaako se nyt sitä, että me juodaan niin kuin italialaiset? Ja se ei ole ihan yksinkertainen kysymys, eikä siihen ole vain yhtä vastausta. Mutta mä kerron, että miksi se ei ole niin yksinkertainen. Miksi se, että humalakulutus vähenee, ei ihan yksi yhteen tarkoita, että nyt me ollaan paljon eurooppalaisempia. Et jos verrataan ihmisiä, joilla se keskikulutus, eli se kaikkinen juotu alkoholimäärä on pieni, ja niitä, joilla kaikkinen kulutettu alkoholimäärä on suuri, niin niillä, jotka käyttää paljon alkoholia kaikkineen, heillä tätä humalakulutusta on hirveän paljon suurempi osa siitä kaikesta kulutetusta. Eli tuossa 100% toi koko tolppa, ja nähdään, että siellä paljon alkoholia käyttävillä noita kertoja, jolloin juodaan 18 annosta kerralla tai enemmän, tai 13-17 annosta kerralla tai enemmän, niin niitä on niin kuin paljon suurempi osuus tästä kaikista juodusta alkoholista. Ja tietenkin ne, jotka juo kaikkineen paljon vähän alkoholia, niin heillä suurin osa kerroista on näitä 1-2 alkoholiannoksen kertoja. Ja jos me juotaisiin italialaisemmin, niin se odotus olisi, että se sama keskikulutus syntyisi niin, että meillä olisi vähemmän niitä humalakulutuksia kertoja ja isompi osa niitä pienkulutuskertoja. Että juotaisiin useammin, mutta vähemmän kerralla. Eli se tavallaan niin kuin tässä graafissa niin kuin se suunta olisi tuonne ylöspäin. Ja tämä on se, mitä on tapahtunut 2008-2016 välillä. Että sekä niillä, jotka kuluttaa vähän kerralla, niin on ihan sama rakenne tässä kulutuksessa, että niille, jotka kuluttaa paljon, siis jotka kuluttaa kaikkineen vähän tai kaikkineen paljon, niin se koostuu niin kuin ihan samanlaista juomisesta 2016 kuin 2008. Eli se tavallaan niin kuin se kulutuksen rakenne ei sillä tavalla ole muuttunut, vaan se, mikä se muutos on ollut 2008-2016 välillä, on, että niitä, jotka juo kaikkineen paljon, on vähemmän, ja se on niin kuin siirtynyt sinne kaikkineen vähemmän juomisen suuntaan, mutta ei sillä tavalla, että sen tietyn määrän kuluttava kuluttaisi sen jotenkin ikään kuin italialaisemmin. Johtopäätös ehkä voisi olla, että muutos juomiskulttuurissa ei ehkä vielä ole erityisen syvä. Että varmasti muutosta on, mutta se ei ole ehkä ihan niin syvä kuin mitä ainakin osa ihmistä on toivonut. Kiitos. Kiitos, Pia. Nyt olisi aikaa muutamalle kysymykselle. Ole hyvä. Täältä tulee mikkiä tuolla keskellä. Oletko Tuomas kanssa valmistautunut? Martti Vastamäki, Rettiöly-ystävät. Mä kysyisin Pialta, että niin,
Onko sinulla selitystä siinä, minkälaista yhteiskunnan selitystä 15-29-vuotiaat naiset juova enemmän kerralla ja niiden kulutus on suurempi, vaikka useus on pysynyt samana? Siis miksi, oliko se kysymys, että miksi he juo enemmän kerralla? Niin, minkä takia? Onko sitä mitään tämmöistä yhteiskunnallista selitystä? Tarkennus vielä tuohon, että siis se, että he juo enemmän kerralla, niin koskee erityisesti sitä niin kuin pidemmän aikavälin muutosta. Ja ainakin siinä on tietyn sortin ikään kuin tasa-arvoistuminen varmaan tapahtunut, että tytöt ja pojat juo enemmän samalla tavalla ja yhteisissä seurueissa, niin tytöt on, kun pojat on aina juoneet enemmän alkoholia ja enemmän kerralla, niin se on ikään kuin tasoittunut se ero. Mutta täällä on varmaan nuorisotutkijoitakin tai nuoriin enemmän keskittyneitä tutkijoita paikalla, niin ehkä heiltä saa vielä parempia vastauksia siihen, että mistä se johtuu. Voiko kysyä Tuumakselta samalla yhtä asiaa? Toki. Kun viime aikoina on esitetty lehdistössä jopa Pääsanomalehden pääkirjoituksessa, että THL:n arviot on hiukan ehkä ole pielessä ja siinä oli vähän niin kuin alkoholitoimijoiden suusta se teksti, niin mitä voit sanoa siihen? No, tämähän tutkimusperiodi, sehän ei koske ollenkaan tätä vuotta ja nykyhetkeä, eli tässähän ei olla otettu huomioon nyt ollenkaan tämän viimeisimmän alkoholilain muutoksia, eli ei tästä voi kovin paljon tässä yhteydessä sanoa, mutta ylipäätänsä niin kuin alkoholilain kokonaismuutoksesta voisi sanoa sen, että me mielellään kyllä odotetaan vähän pitemmän aikaa ennen kuin tehdään mitään pitemmälle meneviä johtopäätöksiä, että mitkä sen vaikutukset ovat, eli meillä on vasta tilastointia 5. ekasta kuukaudesta ja ainakaan näin tutkijana en halus vetää kauhean pitkälle meneviä johtopäätöksiä vielä näiden tietojen perusteella, joten jäitä hattuja, odotetaan nyt vaikka tämä vuosi kaksi. Onko muita kysymyksiä? Vielä ehtii pari nopeata. Petri Viljonen, ja aina huvittaa, kun verrataan, tai Italia on jotenkin suomalaisilla niin tärkeä vertailumaa, niin mä voin kertoa, että Italiassa viimeisen 30 vuoden aikana, niin kuin moni tietää, niin kulutus on dramaattisesti laskenut. Siinä on tullut paljon tämmöisiä rajoittavia tekijöitä, esimerkiksi ikärajat ja näin poispäin, mutta siellä on samalla tavalla dramaattisesti nämä haitat niin kuin lisääntyneet. Elikkä se ei ole aina se paras mahdollinen vertailukohde. Tietysti sitä voi vertailla, kun Suomessa taas nämä peruspilarit, saatavuuden rajoittaminen ja hinnat, niin ne ei sitten toimi niin kuin Italiassa, mutta se on sitten niin kuin eri asia. Mun kysymys niin kuin kuuluu niin kuin näin, että kun mua kiinnostaa erityisesti toi vasen sarake, joka kuitenkin edustaa 90% niin kuin suomalaisista, ja toi 10% on sitten noin, missä se suuri niin kuin kulutus. Niin onko tässä kirjassa niin kuin tutkittu myös tämä käyttötarkoitus niin kuin tarkemmin, vielä tarkemmin kuin vaikka edellisissä niin kuin kirjassa, koska mun mielestä se on ainakin olennainen se. Että joo, yksi luku siellä kirjassa koskee alkoholin käytön motiiveja, eikö se näin ollut, Janne? Joo. Siitä ei tänään puhuta tässä seminaarissa, kun kaikkia aiheita ei ehditä kattamaan, mutta kannattaa lukea sieltä kirjasta. Nyt meillä, mä olen luvannut yhden puheenvuoron vielä tänne keskelle, sitten meidän täytyy jatkaa, otetaan niitä loppuun. Kirjoittakaa ylös ne, mitä teillä jää kysymättä, niin kysytään lopussa sitten. Tässä laskussa, niin eikö näillä veromuutoksilla ole ollut aika iso osuus, koska 2004 jälkeen niin huomattiin, että se ei oikeastaan käy ja tehtiin lukuisia veromuutoksia tuossa. Ja sitten Tuumakselle on, mitä tietoa on nyt tästä verkkokaupasta? Onko sitä niin kuin millään tavalla, onko se mukana tässä tilastoimattomassa vai ei? No siis
Koska se on nousussa varmaan aika kovasti. Mä en tiedä, jos siitä vielä voidaan vetää johtopäätöksiä. Me seurataan verkkokaupan kehitystä kyllä Gallup-tutkimuksen avulla. Samassa kyselyssä, kun toi matkustajatuonti, niin kysellään myöskin alkoholin verkkokaupasta. Ne tapaukset, joita sitä kautta saadaan kiinni, on niin vähäisiä, että niitä ei edes julkaista, koska niitä tapauksia on niin vähän. Joten on varmaan totta, että se on lisääntymässä ja sitä paikoittain voi olla laajaltikin joissakin piireissä, mutta kaiken kaikkiaan niin se on vain pisara valtameressä vielä, jos katsoo kokonaiskulutusta. Ja se on noin 1-2% luokkaa ollaan arvioitu, että se on kokonaiskulutuksesta, joten vielä ainakaan se ei ole mikään iso ongelma, mutta toki ollaan tiedostettu tämä, ja ylipäätään se verkkokaupan kasvu, niin tuo mukana on varmaan tämän ongelma. Ja se toinen, me ollaan vuodesta 2008 6 kertaa korotettu alkoholiverotusta. Meillä on samaan aikaan ollut myöskin talouden taantuma, joka on siis vähentänyt meidän kulutusta. Joten ehdottomasti tällä on ollut kulutusta vähentävä merkitys, se on ihan totta. Kiitoksia. Nyt jatketaan ohjelmassa. Meillä on Janne Härkönen. Erikoistutkija, joka kertoo koetut juomisen haitat itselle ja muille. Ole hyvä, Janne. Kiitoksia. Joo, hyvää huomenta munkin puolesta. Nyt ollaan katsottu vähän muutoksia, mitä on tapahtunut juomisessa ja haitoissa. Tämä luvut 5 ja 6 keskittyy nyt siihen vuoteen 2016, milloin tehtiin tämä juomatapatutkimus. Ja me saadaan paljon tietoa alkoholihaitoista, tilastoista. Ne on nimenomaan niitä vakavia haittoja, kuolemia ja sairaanhoitojaksoja, pahoinpitelyä ja niin edelleen. Mutta me juomatapatutkimuksessa haluttiin myös kysyä suoraan alkoholin käyttäjältä itseltään, että mitä muita haittoja alkoholin käyttö aiheuttaa heille. Eli tavallaan voidaan puhua tämmöisistä niin kuin lievemmistä haitoista, mitä kuitenkin ihmiset ilmoittaa sitten, kun heiltä kysytään. Alkoholihaittoja voidaan jakaa fyysisiin, psyykkisiin ja sosiaalisiin haittoihin. Ja nämä haitat, mitä tässä näissä kahdessa luvussa käsiteltiin, niin ne on nimenomaan näitä sosiaalisia haittoja, mihin liittyy aina niin kuin sosiaaliset tilanteet ja ihmisten välinen vuorovaikutus ja niin edelleen. Mä katson kahdenlaisia haittoja tässä. Ensinnäkin haittoja, mitä alkoholin käyttäjä kokee, että nimenomaan hänen oma alkoholin käyttönsä on aiheuttanut hänelle itselleen. Mutta sitten myös katsotaan toisesta näkökulmasta, että kun muut käyttävät alkoholia, niin mitä mahdollisesti haittoja siitä aiheutuu sitten vastaajalle. Me kysyttiin ensimmäisenä, että viimeisen 12 kuukauden aikana kokeeko vastaaja, että hänen omasta alkoholin käytöstä on ollut ongelmia jollain elämän alueella. Ja vastauksia ei saatu kovin paljon, eli me pystyttiin arvioimaan, että väestötasolla noin 270 000 suomalaista on kokenut ongelmia. Ja kun me katsotaan sitten lisää kuvioita, niin huomataan, että tämä mitä todennäköisesti tarkoittaa vähän vakavempia ongelmia, joka sitten ei vaan, ihmiset ei sitten vastanneet siihen tässä kyselyssä. Tämä oli tämmöinen kyllä ei vastaus, niin joka tapauksessa me huomattiin, että miehillä oli todella paljon useammin, heidän osuus oli kaksinkertainen naisiin verrattuna, ja myös nuoret olivat kokeneet enemmän ongelmia jollain elämänalueella. Ja tämä liittyy hyvin läheisesti siihen, että miehet ja nuoret käyttää enemmän alkoholia, niin ne kulkevat käsi kädessä tässä. Kaikista näistä alueista, mitä kysyttiin, niin terveysongelmia raportoitiin eniten. Heitä oli nimenomaan keski-ikäisillä. Se oli ainut näistä ongelma-alueista, missä keski-ikäiset korostu. Mutta katsotaan lisää muita ongelmia seuraavaksi.
Eli sitten me kysyttiin vähän tarkemmin tällaisia erilaisia tilanteita. Tilanteita, missä vastaaja on käyttänyt alkoholia. Ja vähän yksityiskohtaisemmin. Esimerkiksi kysyttiin tällaista vähäistä haittaa. Eli alkoholin käytön yhteydessä on katunut puheitaan tai tekojaan. Mutta sitten tämä skaala meni vähän vakavempiin haittoihin myös, riitoihin, tapaturmiin, tappeluihin ja niin edelleen. Ja tässä heti huomattiin, että erittäin paljon suurempi osa ihmisistä ilmoitti tällaisia ongelmia tapahtuneen viimeisen 12 kuukauden aikana. Ja samalla tavalla kuin siinä edellisessä kuviossa, niin miehillä nämä oli selvästi yleisempiä ja myös nuorilla yleisempiä. Ja vielä kun tästä arviosta otettiin sitten pois tämä, voisi sanoa, tämmöinen hyvin lievä ongelma, eli tämä, että on tullut sanottua tai tehtyä jotain, mitä on katunut, niin silti lähes 900 000 suomalaista ilmoitti, että on kokenut jotain humalahaittoja. Eli tämä alkoi jo olemaan selvästi huomattavampi summa kuin mitä se edellinen kysymys sai kiinni, niitä vakavempia ongelmia. Molemmissa näissä aikaisemmassa kysymyksessä niin nousi esille se, että nuorilla on enemmän ongelmia kuin muilla ikäryhmillä. Ja tämä kuvio kertoo sen niin kuin summattuna, että kuinka suuri se ero on muihin ikäryhmiin verrattuna. Eli 15-29-vuotiaat suomalaiset, niin puolet heistä on viimeisen vuoden aikana kokenut jonkinlaisen humalahaitan. Ja tämä tippuu puoleen 30-59-vuotiaalla ja sitten yli 60-vuotiaalla, niin heillä enää murto-osa on kokenut humalahaittoja. Sitten tosiaan oli toinen osio kyselyssä, missä me kysyttiin, että kun muut ihmiset käyttävät alkoholia, niin millaisia haittoja siitä on mahdollisesti koitunut sitten vastaajalle itselleen. Ja nämä on tosiaan tällaisia tilannekohtaisia, sosiaalisen vuorovaikutuksen välittämiä haittoja. Ja siellä näitä lievimpiä muiden aiheuttamia ongelmia oli tällainen niin kuin julkisissa tiloissa tapahtunut päihtyminen, jota sitten vastaaja on pelännyt. Tai sitten kenties tämä päihtynyt on ahdistellut vastaajaa. Niin tällaisia tapauksia oli, eli kun vastaaja oli pelännyt, niin näitä oli 1 300 000 niin kuin väestötasolla. Mutta tässä näkyy selvästi se, että naiset ovat pelänneet enemmän. Eli nuorista naisista, 15-29-vuotiaista naisista, niin jopa 70% oli joskus pelännyt päihtyneitä julkisissa tiloissa. Ja sitten vielä kysyttiin että onko päihtyneiden ihmisten virtsaaminen, roskaaminen tai muu tällainen niin kuin epämiellyttävä käyttäytyminen, onko se ärsyttänyt. Ja tämä toki sitten sai vielä enemmän vastauksia. Joo. Eli nopea yhteenveto, että tässä tosiaan oli suuria eroja miesten ja naisten välillä ja nuorten ja vanhojen välillä. Mutta silloin kun me katsottiin, että mitä muut alkoholin käyttäjät, millaisia ongelmia he ovat aiheuttaneet tai haittoja, niin siinä taas oli toisinpäin. Eli naiset olivat kokeneet enemmän muiden aiheuttamia haittoja. Ja vielä kirsikkana loppuun tässä muiden aiheuttamien ongelmien teemassa voitiin huomata, että vaikka kulutus on vähentynyt vuodesta 2008, niin silti julkisissa tiloissa tapahtuneet ongelmat eivät ole laskeneet samaan tahtiin. Eli muiden aiheuttamat ongelmat ovat pysyneet samalla tasolla. Kiitos.
Kiitos. Tupla Mikeellä. Jos Pia Mäkelä jatkaa suoraan tästä sillä aiheella, että kenen haitoista me itse asiassa puhutaan. Joo, eli otsikolla meidän, teidän vai kaikkien haitat. Tämä liittyy kirjan lukuun 7 erityisesti, tai sieltä löytyy näitä analyysejä tarkemmin. Ja tämä itse asiassa on erittäin oivasti vastaus kuin nyrkki silmään Helsingin Sanomien pääkirjoitukselle pari päivää sitten. Eli tämä on ikään kuin tilattu vastaus siihen, että miksi on huono idea, että unohdetaan keskiarvot ja keskitytään ongelmakäyttäjiin, mikä oli se Helsingin Sanomien pääkirjoituksen johtopäätös. Ja siis se ei ole huono kysymys. Se ei ole niin kuin ollenkaan tuulesta temmattu kysymys. On ihan järkevää miettiä tätä asiaa, että siis miksi kokonaiskulutuksella on merkitystä ja niin kuin jotkut muotoilee, että miksi kiusataan koko väestöä eikä keskitytä vain näihin ongelmatapauksiin. Ja siis se, miksi tämä on relevanttia, on se, että siis jos niin kuin me ollaan tehty, että me tämä graafi tehtiin niin, että järjestettiin väestö, alkoholin käyttäjät 10 osaan, niin että ensimmäinen osa on ne, jotka juo kaikkein eniten alkoholia. Ja tämä 10% käyttää kaikesta alkoholista 50%, tai se eniten juova 20% käyttää kaikesta alkoholista 69%. Niin toki on mielekäs kysymys, että miksei keskitytä vaan tähän porukkaan. Mutta mä kerron, vastaus on kolmiosainen. Tässä on 3 erilaista perustetta. Ja ensimmäinen näistä liittyy ehkäisyn paradoksiin. Ja tämä on asia, joka tunnetaan kaikessa kansanterveystutkimuksessa, niin suolan käytössä, kolesterolissa, rasvojen käytössä, että ei ollenkaan niin kuin vain alkoholitutkijoiden ikään kuin väite, vaan tämä on tunnettu tosiasia. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sellaisissa haitoissa, joissa riskit kasvaa jo pienemmillä kulutusmäärillä, niin haittaa esiintyy paljon tavallisilla alkoholin käyttäjillä. Ja esimerkkinä alkoholin osalla on alkoholin aiheuttamat syövät ja tapaturmat ja itse raportoidut haitat. Tämä ei siis koske kaikkia mahdollisia haittoja, mutta on iso joukko haittoja, joita tämä ehkäisyn paradoksi koskee. Ja mä valaisen sitä tässä. Eli jos katsotaan yksilötasolla yhden alkoholin käyttäjän, vertaillaan yksittäisiä alkoholin käyttäjiä. Me ollaan jaettu tässä kirjassa usein alkoholin käyttäjät 5 niin, että toisessa päässä raittiit, toisessa suurkuluttajat, sitten väliin jäävät, ollaan jaettu 3 sen mukaan, kuinka usein he juovat itsensä humalaan. Ja mitä enemmän on tätä humalakulutusta tai suurkulutusta, niin sitä isommat on riskit yksilötasolla kokea haittoja. Tässä on nyt humalahaittoja per vastaaja. Mutta sitten jos yhdistetään tämä siihen väestötason tietoon, että kuinka paljon näitä eri ryhmiä on, niin nähdään, että noita suurkuluttajia on kuitenkin suhteellisen pieni osa väestöstä. Ja sitten taas näitä väliin jääviä luokkia, esimerkiksi näitä, jotka on humalassa usein, joka on kuukausittain meidän määritelmässä, tai humalassa ainakin silloin tällöin, niin heitä on huomattavan paljon enemmän. Ja myös näitä puhtaita kohtuukäyttäjiä, jotka ei juo itseään humalaan oman raportoinnin mukaan ikinä, niin heitäkin on vielä paljon enemmän kuin suurkuluttajia. Ja jos nämä tiedot yhdistetään, niin saadaan se, että mikä osuus humalahaittojen kokonaismäärästä tulee mistäkin ryhmästä. Nyt tämä on näitä itse raportoituja haittoja, jotka ei ole kyllä sieltä vakavimmasta päästä todennäköisesti. Mutta että näillä luvuilla niin suurkuluttajien joukosta tulee 15% niistä itse raportoiduista humalahaitoista. Näissä humala usein ryhmässä tulee 60% ja humalassa joskus ryhmästä 20%. Eli se ei ole vaan se, niin kuin, että vertaan yksittäistä ihmistä, mikä se riski on, joka on suuri siellä paljon alkoholia käyttävällä, vaan täytyy myös ottaa huomioon, että missä se väestön enemmistö on. Toinen perustelu liittyy siihen, että se väestön kulttuuri määrittää myös suurkuluttajien määrää ja suurkuluttajien juomistasoa. Eli me ollaan piirretty, tässä on graafissa X-akselilla väestön keskikulutus, Y-akselilla suurkuluttajien osuus, ja nuo pisteet on näistä eri juomatapatutkimusvuosilta 68-2016 havaintoja, miehet ja naiset erikseen. Eli yksittäisenä vuonna, että kuinka paljon väestön keskikulutus ollut, tai sen koko porukan kulutus, ja sit mikä on suurkuluttajien osuus.
Ja se havainto on, että mitä korkeampi on väestön kulutustaso, niin sitä suurempi osuus väestöstä on suurkuluttajia. Eli se ei ole niin kuin, ei ole niin, että ikään kuin syntymässä on määrätty, että jostakin tulee alkoholisti ja suurkuluttaja, vaan se on niin kuin myös yhteiskunnan ominaisuus. Että kuinka paljon meillä täällä alkoholilla läträtään, niin se määrittää myös sitä, kuinka paljon niitä suurkuluttajia on. Nyt osa sanoisi, että no, tämähän on itse asiassa niin kuin käänteinen tämä niin kuin yhteys, että mehän nähtiin, että suurkuluttajat käyttää tosi iso osan alkoholista, että niiden osuus määrittää tuon väestön keskikulutuksen, mutta me ollaan katsottu myös tätä, niin kuin katsottu eri tasoilla alkoholin käyttöä. Mä en ehdi tässä ajassa tätä yksityiskohtaisesti selittämään, te ehditte perehtyä siihen sitten paremmalla ajalla, mutta tässä on siis väestön keskikulutus X-akselilla ja sitten on katsottu eri alkoholin käyttöryhmiä. Ylimpänä nämä hyvin paljon alkoholia käyttävät, 10% eniten käyttävät, alimpana vähän käyttävät, eli ne, jotka juo enemmän kuin 25% väestöstä, mutta vähemmän kuin 75%, ja kaikki ryhmät sillä välillä. Ja miten heidän niin kuin, alkoholin, kuinka paljon he käyttävät alkoholia, miten se vaihtuu tämän väestön keskikulutuksen mukaan. Ja siis kaikille näille eri kulutustasoille pätee, että mitä suurempi on koko väestön kulutustaso, niin sitä enemmän alkoholia käytetään kussakin näistä ryhmistä. Eli se koko kulutusjakauma liikkuu niin kuin ylöspäin ja alaspäin. Nyt 2008-2016 on nähty, että myös alaspäin. Eli niin kuin se ei ole vain ne suurkuluttajat, jotka määrää väestön keskikulutusta, vaan se tavallaan on niin kuin tämä meidän yhteinen käyttäytyminen, joka määrittää kaikkien näiden eri väestön osaryhmien kulutusta. Ja kolmas selitys liittyy siihen, että väestötason keinoilla voidaan ehkäistä väestön alkoholisoitumista, eikä tyytyä vain paikkaamaan vahinkoja, niin kuin Hesarin pääkirjoituksessa haluttaisiin, että tyydyttäisiin vain paikkaamaan vahinkoja, korjaamaan laastaroimaan jälkikäteen. Ja monet ajattelevat, että ne on niin kuin niitä muita, jotka kärsivät niistä alkoholihaitoista. Et mehän ollaan, niin kuin, me osataan ja sitten on ne muut, jotka kärsivät niistä haitoista. Ja miksi näin ei ehkä ole, liittyy tähän aikaperspektiiviin. Me katsottiin alkoholisyistä kuolleita ihmisiä vuonna 0 ja sitten seurattiin niin kuin taaksepäin historiaa 17 vuotta. Ja kuinka paljon he ovat olleet työllistyneitä eri aikoina. Ja just ennen sitä kuolemaa vain 1/4 näistä, jotka kuoli alkoholisyistä, oli töissä. Ja joo, varmaan on ihan totta, että niin kuin heidät ihmiset erottaa, että ikään kuin ajattelee, että ne ei ole ihan keskivertokansaa. Että kyllä heidät niin kuin ikään kuin erottaa. Että ne on. Ja tästä niin kuin saatetaan ajatella, tulla tämä ajatus, että ne on niin kuin vähän niin, sitä muuta porukkaa kuin meitä. Mutta jos katsotaan se 17 vuotta aikaisemmin, niin he olivat töissä ihan yhtä paljon kuin nämä elossa niin kuin tämä vertailuväestö elossa pysyneet. Silloin ennen kuin ne ongelmat alkoi, niin he olivat ihan tavallista työtä tekevää väestöä. Ja niin kun sen takia olisi ihan hirveän tärkeää, että että tämä luisu pitäisi ehkäistä. Eli ennen kuin ne ongelmat niin kun tulee pahoiksi, ja vielä kun ihmiset on töissä, kun ne eivät ole syrjäytyneet työelämästä ja perhe-elämästä ja yhteiskunnan rattailta, niin pitäisi tehdä joku interventio. Ja tämä kokonaiskulutuksen väheneminen on tosi tehokas keino saada sitä suurkuluttajien määrää pienemmäksi ja riskikäyttäjien alkoholisoitumista vähenemään. Kiitos. Niin. Ja nyt mä sallin vain yhden ainoan kysymyksen, että me päästetään Tomi ihan nopeammin, käsi nousi täältä, joten ole hyvä. Joo, kiitos. Arramien Mika Avominne päihdeklinikolta, TAK-klinikolta. Ja olen tehnyt itsekin kirja tuosta alkoholismin sairaudesta, joka on ICD-10 tautiluokittainen sairaus. Ja nimenomaan jo 40-50-luvulla ja 52 määriteltiin alkoholismin sairaudeksi WHO:n toimesta. Ja niin kuin jotenkin miten se tuossa hoitopuolella toimii. Ja Suomessa niin kuin tilastoinnissa aina niin ei oteta huomioon tätä sairautta. Että jos me mietitään sokerin terveydellisiä ongelmia, niin me unohdettaisiin kokonaan diabetes pois, jonka niin kuin alttiustaso länsimaisissa ihmisissä, että alkoholismikin on hermostollinen sairaus, joka johtaa ennenaikaiseen kuolemaan. Ja se on tyypillisin
alkoholisti on työelämässä oleva perheisä tai perheäiti. Ja tätä niin kuin biologista keskushermostollista etenevyyttä ja genetiikan vaikutusta siihen, niin meidän täytyisi ruveta ottaa tähän tilastoon, niin kuolinsyytilastoihin ja muihin mukaan. Ja Kelankin ruveta ymmärtää, että, jotta ihmiset sais hoitoa. Et vuoden 2004, niin mulle nämä tilastot näyttää taas ihan, siellä on kuollut, kroonikoita on tehty, tämä on parantumaton sairaus, ihan niin kuin nikotinismi. Että se on joko on tai johtaessa kuolet sitten keuhkoahtaumaan tai keuhkosyöpään. Ei muuta. Ja sitten toi ainekulttuuri on lisääntynyt. Että sehän on pois alkoholin kulutuksesta. Ja siihen olisi hyvä saada tähän käppyrä joskus viereen, että mitä on tapahtunut. Mutta kiitos. Tuosta viimeisestä mä voisin sanoa, että tässä kirjassa on myös luku näistä, tai parikin lukua näistä eri aineiden yhteiskäytöstä. Niistäkään ei mahtunut tähän seminaariin, mutta voi lukea lisää. Ja itse asiassa se ei ole välttämättä pois se muiden aineiden käyttö alkoholin käytöstä, koska ne, jotka näitä muita käyttää myös alkoholia kaikkein eniten. Että se... Noin 10% sairastuu päihderiippuvuuteen, ja sitten kun saatavuutta lisätään, niin esimerkiksi alkoholin suhteen, niin se tekee taas uusia, se tulee muotiin. Se on pois kannabiksesta esimerkiksi. Kiitos. No niin, ja säästellään taas niitä kysymyksiä sinne loppuun. Meille tulee kauhea kysymyssade luultavasti siinä vaiheessa. Mutta että nyt me päästetään ääneen Tomi Lintonen, tutkimusjohtaja alkoholitutkimussäätiöltä. Ja hän kertoo riskikäytön näkökulmasta. Kuinka suuri osa suomalaisten juomisesta on riskikäyttö? Kiitos ja hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Tässä luvussa 4, josta mä olen ollut päävastuussa tässä kirjassa, niin selvitetään siis riskijuomista. Ja riski ei siis tarkoita haittaa. Tuossa Janne Härkönen puhui haitoista. Riski tarkoittaa siis sitä, että kun riski on kohonnut, niin haitan todennäköisyys on suurempi. Eli vaikka riski on kohonnut, voi olla, että se ei koskaan toteudu. Kaikki, jotka juo paljon, ei koskaan saa maksasairautta, vaikka maksasairauden todennäköisyys on heillä kohonnut juomisen takia. Näistä analyyseistä voisin sen verran sanoa, että niissä nyt kannattaa ottaa huomioon se, että riskiraja alkoholin käytössä on määritelty terveille työikäisille ihmisille. Ja niitä on myös näissä analyyseissä käytetty. Ja näistä meidän tutkittavista kuitenkin kaikki ei suinkaan ole terveitä työikäisiä ihmisiä. Meillä on tässä mukana 15-17-vuotiaita, joilla kaikki käyttö on riskikäyttöä. Ja sitten meillä on 65 vuotta täyttäneitä, jotka ei ole enää työikäisiä, joiden alkoholin kestokyky on jo vähentynyt. Ja lisäksi työikäisissäkin on niitä, joilla on kroonisia tauteja ja niihin mahdollisesti myös lääkitystä, ja heidänkään alkoholin käyttönsä ei. Heidän riskirajansa on ikään kuin alempana. Näistä syistä tässä esitetyt arviot näiden riskiryhmien suuruuksista on aliarvioita. Käypä hoitosuositus alkoholiongelmaisen hoidosta kertoo nämä riskirajat, tällä hetkellä käytössä olevat riskirajat. Tässä taulukossa 4.1 on kysymys siis siitä keskimääräisestä kulutuksesta. Eli tässä merkittävää on se, että kuinka paljon ikään kuin jatkuvasti kuluttaa. Voidaan ajatella vaikka kuinka paljon kuluttaa vuoden aikana. Arviointi on ehkä helpompaa, että kuinka paljon kuluttaa viikossa. Ja rajat on erikseen miehille ja naisille. Tutkimuksessa on todettu, että naisilla näitä haittoja tulee pienemmillä annoksilla kuin miehillä. Ja niin kuin näistä näkyy näistä suosituksista, niin rajat on suurin piirtein puolet naisilla siitä, mitä ne on miehillä. Ja sitten on myös toisenlaisia riskejä. Nämä taulukon 4.1 riskit on siis niitä, jotka lisää tämmöisiä kroonisia pitkäaikaisia terveysongelmia. Sen lisäksi meillä on nämä humalatilaan liittyvät haitat, joista tutkimusten mukaan todennäköisyys tämmöiseen humalahaittaan kasvaa, kun
kun juomamäärä kerralla ylittää noin 5-6 annosta. Tässäkin on pieni ero tietenkin naisilla ja miehillä. No sitten lukuihin. Tässä on nyt kysymys näistä pitkäaikaisista terveyshaitoista, jotka siis johtuu siitä, että henkilö kuluttaa kaiken kaikkiaan alkoholijuomia. Ei siis siitä kertaannoksesta, vaan ikään kuin jatkuvasti. Ja määritelmät edellisellä sivulla oli siis se, että miehillä päästäkseen tähän korkean riskin 5% ryhmään täytyy käyttää keskimäärin viikossa 23 tai 24 annosta tai sitä enemmän. Naisilla raja on 12-16. Se näyttää aika pieneltä porukalta, 5% tästä 15-79-vuotiaalta. Kohtalaiseen riskiin naisillahan oli raja 7 annosta viikossa, eli keskimäärin 1 päivässä, ja miehillä 14 annosta viikossa, eli 2 päivässä. Nyt vaikka nämä rajat on erilaiset, naisilla siis huomattavan paljon alemmat kuin miehillä, niin näitä terveysriskejä miehistä tähän korkean tai kohtalaisen riskiryhmään kuuluu 17%, naisista vain 10%. Eli tässä ei vielä sukupuolten tasa-arvo ole toteutunut, vaikka rajoja on laskettu. Ehkä pienoinen yllätys oli se, että kun me katsottiin eri koulutusryhmiä ja myöskin asuinpaikkaryhmiä, siis suuria kaupunkeja, pienempiä kaupunkeja, maaseudun haja-asutusalueita, niin tässä terveysriskeissä ei juurikaan ollut eroja. No sitten ne humalahaittojen riskit. No, tässä väestöosuudet on aika paljon suurempia, eli nämä on nyt niitä ainakin 5 kertaa juomakerralla, 5 annosta juomakerralla juoneita. Ja tuo punainen osuus, 27% tämän ikäisestä väestöstä on niitä, jotka on ainakin 12 kertaa viimeisen vuoden aikana juoneet sen ainakin 5 annosta. Ja vähintään kerran humalassa on ollut 57%, eli tuo punainen ja keltainen yhteensä. Ja tämä humalajuominen siis tosiaan lisää, se heikentää suorituskykyä ja suojarefleksien toimintaa ja vaikuttaa mielentilaan ja käyttäytymiseen. Ja siitä juuri seuraa näitä haittoja, joista Jannekin tuossa puhui. Tulee sanotuksi tai tehdyksi jotain mitä ei olisi selvänä tehnyt. Ja itse en pidä sitä ihan niin haitattomana. Aika moni avioero on alkanut juuri siitä. No sitten kun katsotaan yhdessä näitä, ja tuolla näkyy nyt sit myös nämä väestömäärät, niin näitä keskimääräisen kulutuksen mukaan korkean riskin juojia on noin 200 000 Suomessa. Kohtalaisen riskin on lisäksi 350 000. Mutta sitten on tämä vähäisen pitkäaikaisten haittojen riskin porukka, joka on 3 miljoonaa suomalaista. Tähänhän me ajatellaan tietenkin, että me kuulutaan. Mutta tästäkin aika iso osa, siis yli puolet, on ihmisiä, jotka ottaa näitä humalariskejä vähintään kerran vuodessa. Tämä on hiukan monimutkainen kuvio ja tätä voi kirjasta tutkiskella rauhassa hiukan myöhemmin. Sitten vielä vähän toisenlaisia tuloksia. Äsken on ollut kyse ihmisistä, jotka juo alkoholia. Nyt on kysymys myydyistä alkoholilitroista tai juoduista alkoholilitroista. Ja vasemmanpuoleisessa kuvasta huomataan, että nämä korkean tai kohtalaisen riskin juojat juo 60% meidän kaikesta alkoholista. Ja jos katsotaan sitten taas näitä juomiskertoja, jolloin on juotu vähintään se 5 annosta, niin myöskin 60% alkoholista juodaan näillä kerroilla. Nämähän tietenkin osittain menee limittäin. Mutta jos nämä kaksi ynnätään yhteen, niin saadaan tulos, että 78% kaikista alkoholeista aiheutti riskiä, joko niin, että se henkilö oli tämmöinen korkean kulutuksen riskijuoja, tai sitten, että se alkoholi juotiin tämmöisellä riskikulutuskerralla.
Eli 22% on sitä haitatonta alkoholia Suomessa juodusta alkoholista. Se on minulle itselleni ainakin ollut tämän tutkimuksen suurin yllätys. Tästä oikeastaan en muuta totea muuta kuin, että kun katsotaan näitä juomalajeja, niin miehet riskitasosta riippumatta juo olutta. Naisilla juomatapa, tämä riskinotto selkeästi valikoi mitä juomia he juo. Ja näyttää siltä, että korkean riskin ja toistuvasti juovat naiset juo enemmän olutta. Vähän sen riskin taas enemmän viiniä. Mietolinja oli 60-luvulla kehitetty ajatus siitä, että kun juodaan miedompia juomia, niin tulee vähemmän haittoja. No toteutuuko se? Tämä on nyt vuoden 2016 tilanne, eli tässä ei nyt vielä ole tämä viimeisin alkoholilain muutos mukana. Keskimääräistä enemmän humalakerroilla juodaan väkeviä juomia. No se ei ole ihan hirveän suuri yllätys, mutta itselleni oli kyllä yllätys se, että humalakerroilla myös A-olutta juodaan keskimääräistä useammin. Siksi suurempi osuus A-oluista juodaan humalakerroilla kuin semmoisella kerroilla, jolloin ei olla humalassa. Long drink juomat on myös keskimääräistä yleisen suuremmin edustettuna tässä humalajuomisessa. Ja oikeastaan ainoa, joka ei ole kovin paljon, siis niin paljon kuin muut, niin humalaan sidoksissa on viini. Mulla ei ollut tästä sen kummempaa. Loput voi lukea sieltä kirjasta. Kiitoksia. Kiitos Tomi. Ja nyt Tomille ihan nopein käsi oli siellä. Voitko vähän vielä täsmentää sitä, kun olit yllättynyt, että 22%, jos olin oikein, niin oli haitatonta alkoholia, niin jos ne, jotka kannattaa kohtuuden ystävien ajatuksia, niin ne saisi siitä jotain voimaa sitten. Miten sitä pitää juoda? Joo, siis ehkä vielä korjaan sanomista. Niin todennäköisesti haitatonta alkoholia, ihan täysin haitatonta alkoholia ei taida ollakaan. Esimerkiksi syöpäriski kasvaa jokaisesta alkoholitilkasta, jonka suuhunsa laittaa, ja on toki muitakin riskejä. Mutta kyllä tässä se yllätys minusta oli se, että vain viidesosa Suomessa juodusta alkoholista on sellaista, jota voidaan katsoa, että ei liity riskeihin. Siinä porukassa me varmaan kaikki alkoholia nauttivat haluaisimme olla. Kiitoksia Tomi. Ja koska aika rientää, kutsun taas lavalle täältä Pia Mäkelän, joka tällä kertaa juuri ennen taukoa avaa hiukan sitä, että missä ja milloin Suomi oikeastaan juokaa. Kuuluuko nyt taas? Nyt taas kuuluu. Eli tosiaan nyt tässä on enemmän tätä kulttuurisempaa elementtiä yritetty tässä esityksessä katsoa. Näitä lukuja löytyy tarkemmin ja lisää tietoja kirjan luvuista 10, 11 ja 13. Eli mitä, missä ja milloin? Tästä mitä Suomi juo, niin Thomas Carlsonhan jo kertoi ja muutenkin tiedetään, että Suomihan on nykyisin erityisesti ollut kansaa. Tässä 10-luvussa katsottiin myös sitä, että miten viiniä ja olutta käytetään ruokajuomana. Ja mittarina on se, että kuinka moni, mikä osuus väestöstä sanoo, että juo joko viiniä tai olutta vähintään viikoittain ruokajuomana. Eli suhteellisen säännöllisesti. Osuudet ei ole mitään kauhean valtavia. Siellä 10 tienoilla tuossa viinissä ja oluessa nykyisin keskimäärin vähän vajaassa 10. Trendi on ollut viinin osalta pääosin niin kuin viime vuosikymmeninä nouseva, mutta nyt 2008 jälkeen myös viinin ruokajuominen on vähentynyt, oluen ruokajuominen on vähentynyt myös pidemmällä aikavälillä.
Ja väestöryhmäerot on tässä aika suuret, ja ne ryhmät, joissa tätä viikoittain viiniä ruoalla juodaan eniten, niin, eli yli 10%, niin on yli 30-vuotiaat. Eli tämä ei, viinijuominen ruoalla ei ole tämmöinen nuorten ihmisten juttu. Ja sitten yleisempää Etelä-Suomessa ja kaupungeissa ja korkeasti koulutetuilla. Sitten, että missä juodaan. Tässä on alkoholin käyttökertojen jakautuminen paikan mukaan. Eli tässä juomatapatutkimuksessa kysytään kysymyksiä viimeisimmistä alkoholin käyttökerroista. Ja tässä on sitten katsottu haastattelua edeltävän viikon alkoholin käyttökertoja, että mihin ne on sijoittunut. Ja suurin osa on kotiympäristössä, joko omassa kodissa tai toisen kodissa tai mökillä. Anniskelupaikoissa oli 18% näistä raportoiduista alkoholin käyttökerroista ja sitten pieni vähemmistö muussa ympäristössä, esimerkiksi ulkona. 18% siis kaikista kerroista oli anniskelupaikoissa, humalakerroista, jolloin arvioitu virallinen alkoholipitoisuus oli yli 1 promillen, oli 24%, eli se kertoo, että suurempi osuus anniskelupaikkojen alkoholinkäyttökerroista suurempi osuus on tämmöisiä vahvan humalan kertoja verrattuna kotikertoihin. Toki niin paljon enemmän alkoholia kotona käytetään, että jos katsotaan lukumääräisesti siellä kodeissa, kyllä niitä humalakertojakin löytyy enemmän kuin ravintoloista. Mutta tässä on ollut merkittävä muutos kyllä tässä, että kuinka paljon ne humalakerrat sijoittuu ravintoloihin. Eli vuoteen 2000 asti tämä anniskelupaikkojen osuus humalakerroista oli yli 30%, nyt siis 24%. Missä seurassa juodaan? Niin kotiympäristössä kun juodaan, niin kaikkein tyypillisin on sen oman puolison tai tyttö- tai poikaystävän kanssa kaksistaan juoda mahdollisesti lasten läsnä ollessa. Ja tuolla anniskelupaikoissa taas on, ollaan sitten isommassa seurassa joko mies- tai naisporukassa, joka on toi sininen tuossa graafissa, tai sitten sekaseurassa, joka on toi vihreä graafin osa. Ja alkoholin käyttö ilman seuraa on miehillä lisääntynyt. Erityisesti tuolla näkyy vielä vahvemmin tuolla kotiympäristössä, mutta myös anniskelupaikoissa. Milloin suomalaiset käyttää alkoholia? Niin ensimmäinen vastaus on, että loma- ja juhlakuukausina, eli kun katsotaan ihan tilastoista, Valviran tilastoista, niin kesä- ja heinäkuussa myydään selvästi enemmän alkoholia kuin keskimäärin, kun silloin ollaan lomalla ja on siihen aikaa. Ja joulukuussa, johon osuu itsenäisyyspäivä ja joulu ja uuden vuoden ostokset ja sitten tietenkin kaikki pikkujoulut ja lahjaostokset. Mutta toinen vastaus, milloin suomalaiset käyttää alkoholia, niin viikonloppuna, eli toi tolpan ylempi osa kertoo loppuviikon, eli perjantaista sunnuntaihin osuuden alkoholin käyttökerroista. Ja mikä musta ainakin oli vähän yllättävää on se, että se viikonloppujen osuus on lisääntynyt, erityisesti naisilla, eikä vähentynyt. Niin kun se mielikuva on se, että se niin kun tavallaan vähenevän humalakulutuksenkin myötä niin kun olisi nyt niin kuin tasaisempaa tämä alkoholin käyttö, tasaisempaa niin kuin viikon yli. Ja vuonna 2016 toi viikonloppuun osuus oli 67% kaikista alkoholin käyttökerroista ja humalakerroista 79%. Sitten voidaan vielä katsoa tarkemmin tämän meidän viikkoaineiston perusteella. Minusta tämä on yksi mun suosikkigraafeja, että tässä on jokainen viikon tunti tuossa X-akselilla. Ja katsottu, että kuinka monta suomalaista on siinä yhtenä tiettynä viikon tuntina läsnä ikään kuin lasin ääressä samaan aikaan. Ja nähdään, että jokaisena päivänä siellä on se pieni huippu siinä 8-9 välillä illalla. Ja ne huiput on paljon pienempiä tuolla arkipäivinä ja sitten perjantaina on paljon suurempi huippu samaten 8-9 välillä illalla ja kaikkein suuri huippu lauantai-iltana 8-9 välillä. Ja silloin 840 000 suomalaista tämän meidän arvion mukaan on yhtä aikaa lasin ääressä. Vanhemmat ihmiset vielä juo sen ateriansa kanssa jotain tai televisio ääressä ja nuoret on lähtenyt juhlimaan mahdollisesti jo siinä vaiheessa. Sunnuntaina toi piikki on vähän tasaisempi, eli selvästikin siellä niin kuin
päivällisjuomat varmaan vaikuttaa tähän. Sitten me katsottiin myös näitä aamuyön tunteja, koska aamuyön juominen on usein humalajuomista, että ne liittyy toisiinsa. Ja katsottiin, että mikä on vähintään kello 2 asti jatkuneiden alkoholin käyttökertojen osuus kaikista alkoholin käyttökerroista 4 eri luokassa, eli toisaalta kotiympäristössä ja toisaalta anniskelupaikassa ja toisaalta näissä humalakerroissa verrattuna kaikkiin kertoihin. Ja eli nähdään, että nuo punaiset viivat, anniskelupaikat, niin niissä tuo aamuyötuntien osuus on paljon suurempi kuin kotijuomisessa, mikä ei ole tietenkään yllättävää. Ja samaten sitten noissa katkoviivoissa, eli humalakerroissa, ne aamuyökertojen osuudet on huomattavan paljon suurempia kuin kaikissa alkoholin käyttökerroissa. Ja esimerkiksi tuolla toi ylin 2016 Pallura kertoo, että noin puolet kaikista anniskelupaikkojen humalakerroista jatkui vähintään kello 2 yöllä. Ja tässä on just se 1 promillen, arvioitu 1 promillen kriteeri siitä, että mitä humalakäyttö on. Ja tämä aamuyön osuus lisääntyi huomattavasti tuossa 80-luvulta 2000-luvulle, kun myös anniskelupaikkojen aukioloajat vapautui. Siellä on mahdollisesti pientä laskua, sitten sen jälkeen se ei ollut tilastollisesti merkitsevä muistaakseni, mutta ei ainakaan missään tapauksessa enää ole jatkunut tämä aamuyötuntien osuuden kasvu. Ja itse asiassa mä voisin jättää tämän, tämä on tämmöinen kooste näistä havainnoista, mitä jo tässä käytiin läpi, niin voin jättää tämän kysymysten ajaksi. Kiitos. Kiitos, Pia. No niin, nyt on pari kysymystä aikaa. Aloitetaan tällä kertaa täältä. Eli näinkö me nyt oikein, että lauantai ja sunnuntai aamuna niin krapularyyppyä juodaan aika reippaasti? Mäkin vähän sitä tiirailin siitä näkökulmasta, että onkohan näin, mutta yhtä hyvin ne voi olla brunsseja. Että niin kuin vaikea erottaa, että se on vähän sama asia. No. Ja siellä oli vielä. Joo, mä sanoisin, että on hyvä puhua alkoholiaitos. Mä tykkäisin puhua myös alkoholikulttuurista, ja tästä mä puhuisin saunakulttuurista. Eli kuten tutkijat tietää, niin tämä piikki on se, miten suomalainen juo, vaikka mä oon viinikauppias, mäkin tietän sen, niin se on se yksi, korostan alle viivan, yksi saunaolut saunan jälkeen. Se on se piikki, mikä tässä sitten on. Mitä tulee sitten alkoholikulttuuriin, niin tämä on tosi mielenkiintoista, tämä uusi alkoholilaki. Ja mä oon samaa mieltä Tuomaksen kanssa, että vielä on liian aikaisin puhua, mutta näyttää todella hyvältä. Ja mä en tiedä, jos luvut olisi ollut toisinpäin, miten THL olisi sitä hehkuttanut, mutta se jää arvioitavaksi sitten muille, ei itselleni. Tämä on hyvä, että THL tuo näitä niinku haittoja. Mutta mä tykkäisin myös, että, ja tämä on ihan vilpitön, koska me ollaan pieni maa ja me ollaan kaikki samassa venessä. Että joskus puhuitte myös kulttuurista, sitä hienosta kulttuurista, mitä on vaikka pontikkakulttuuri, mikä oli 800-luvulla niin kuin Suomessa. Sitä kehitystä, mitä Suomessa koko aika tapahtuu, myös alkoholikulttuurin niin kuin suhteen. Eli keskitytään joo siihen 10%, mutta joskus se 90%kin, niin olisi hienoa niin kuin ottaa tähän niin kuin keskustelua. Millä ei ole mitään alkoholia, mutta kehun niitä, että miten se kehitys heillä niin kuin tapahtuu positiiviseen niin kuin suuntaan. Ja sitten toinen asia, mitä mä haluaisin niin kuin kysyä niin kuin Pia Mäkelältä, niin mitä, jos nyt nämä luvut vuoden päästä näyttäisi siltä, että alkoholin saatavuus vapautuu, mutta kulutus laskee. Ja mitä tuossa oli hyvä esimerkki, että viiniä ei juoda niin kuin siihen humalatarkoitukseen niin kuin muita juomia.
Niin voisit sä puoltaa sitä, että seuraava vaihe olisi, että viinit tulisi ruokakauppoihin? No niin, Pia, muutama haasteellinen kysymys. Ehkä mä otan sen alkupuolen kommenttina. Me ollaan myös tätä saunajuomista, sitä ei malta olla sanoa, että saunajuomista on tutkittu ja siis se näkyy siellä, että se on hyvin yleinen suomalaisten alkoholin käyttötapa ja se jopa saatetaan ottaa puoliksi se ollut puolison kanssa. Mutta onhan siellä paljon muutakin. Niin kuin se olut television ääressä on ihan yhtä yleinen ja siellä on paljon kaiken näköistä. Mutta että siinä viimeisessä tässä graafissa niin on juuri tätä ihan tavanomaista alkoholin käyttöä nostettu esiin. Tämä on niin kuin semmoista epädramaattista. 68% kaikista juomiskerroista on sellaisia, että annosmäärä jää 1-4, joka on niin kuin kohtuullista. Ja tätä ei missään tapauksessa sovi unohtaa. Tämä on niin kuin se tavallinen, mutta sitten siitä se silti samaan aikaan niitä riskejä ja haittoja on paljon. Kysymys siitä, että olisiko mä valmis puoltamaan viinejä ruokakauppaan, niin käytännössä se tarkoittaisi myös väkeviä ruokakauppaan. Ei jos niin kun mun tieto on tuotu sellaista mallia, jossa olisi väkevät jossain muualla kuin viinit. Olisiko mä valmis puoltamaan sitä, niin en missään tapauksessa niin kuin vaan sen perusteella, että tämän nykymuutoksen perusteella, koska vaikka se jäisi haitattomaksi, niin siitä ei voi yleistää sitä, että sitten tämmöinen paljon valtavampi muutos jäisi haitattomaksi myös. Tutkimus ei tue sitä johtopäätöstä. Kiitos. Nyt mä päästän teidät kaikki jalottelemaan hetkeksi. Tullaan takaisin 10.25, eli noin 10 minuuttia. Sieltä saa edelleen niitä kirjoja myynnistä, jos jotakuta vielä kiinnostaa.
Niin. Ja show'n täytyy jatkua, joten meillä on nyt tauon jälkeen seuraavana aiheena, siirrytään vähän niin kuin ikäryhmittäisiin asioihin, eli katsotaan tarkemmin nuorten ensin ja sitten eläkeikäisten päihteiden käyttöä tai alkoholin käyttöä nimenomaan. Mutta aloittaa Kirsi-Maria Raitasalo. Nuorten juominen on vähentynyt ja mitä me tiedetään syistä? Ole hyvä, Kirsi-Maria. Hei vaan munkin puolestani. Tosiaan näistä aikaisemmista esityksistä poiketen, niin mä puhun enemmänkin nuorista ja siihen liittyen nämä mun aineistot on vähän toisenlaisia. Eli pääasiassa nämä mun esittämät tulokset on peräisin tämmöisestä eurooppalaisesta nuorten päihteiden käyttöä käsittelevästä tutkimuksesta ja sen Suomen osuudesta. Siinä on kohderyhmänä peruskoulu 9-luokkalaiset eli 15-16-vuotiaat. Ja jonkin verran on sitten myös tuloksia juomatapatutkimuksesta. Ja siinä erityisesti on katsottu nuoria aikuisia, eli 18-29-vuotiaita. Ja näitä, me ollaan yritetty miettiä syitä tälle nuorten vähenevälle alkoholin käytölle jo pidemmän aikaa. Ja tosiaan tämän ESPAD-aineiston perusteella nyt pystytään joitakin mahdollisia selityksiä tavoittamaan. Siellä on kysymyksiä alkoholin saatavuudesta, nuorten kokemasta vanhempien kontrollista tai siitä, miten hyvin he on perillä nuortensa ajankäytöstä, vapaa-ajanviettotavoista, riskikäsityksistä liittyen alkoholin käyttöön ja myös kannabiksen käytöstä. Nämä ovat kaikki tällaisia selityksiä, mitkä on usein noussut esiin, kun ollaan mietitty näitä nuorten alkoholin käytön vähenemiseen liittyviä syitä. Juomatapatutkimuksessa ei tällä tavalla ole mahdollista katsoa samanlaisia selityksiä, mutta jotakin sieltäkin löytyy. Siinä me ollaan keskitytty tuohon kannabiksen käyttöön ja sitten koulutustaustaa on myös katsottu. Ja tuossa vielä taustaksi näitä trendejä, että miten tämä alkoholin käyttö on kehittynyt nuorilla vuodesta 1999. Tässä nähdään hyvin selkeä laskeva trendi sekä tässä alkoholin käytössä yleensä että myös humalajuomisessa sekä tytöillä että pojilla. Ja samanlaisia tuloksia on saatu myös muista kyselyistä, niin kuin kouluterveystutkimuksesta, nuorten terveystapatutkimuksesta ja myös monessa muussa maassa nämä trendit näyttää samanlaisilta. No sitten kun katsotaan näitä 18-29-vuotiaita juomatapatutkimuksen perusteella, niin ihan samanlaista kuvaa tästä ilmiöstä ei saa. Eli nähdään, että jonkin verran nuorten miesten alkoholin käyttö on kyllä vähentynyt, eli näitä, jotka on ikään kuin aina olleet raittiita, niin niitä on jonkin verran enemmän, ja sitten kuukausittain humalaan juovia on vähemmän. Mutta naisilla tällaista vastaavaa kehitystä ei ole nähtävissä, mikä jo osittain tulikin esiin tuossa Issin Piian esityksessä. No sitten näihin selityksiin. ESPAD-aineiston perusteella, kun nuorilta on kysytty, että miten vaikeana he pitää, jos he haluaisivat hankkia alkoholia, miten vaikeaa se olisi. Ja tästä nyt nähdään, että nuorten käsityksen mukaan se on vaikeutunut tämän tutkimusajanjakson aikana. Ja kun sitä on analysoitu sitten yhdessä tämän alkoholin käytön vähenevän trendin kanssa, niin on päädytty siihen, että tämä yhteys on merkitsevä. Eli tämä hankinnan vaikeutuminen on yhteydessä alkoholin käytön vähenemiseen. Mitä siinä sitten on taustalla, niin voi lähinnä spekuloida, mutta yksi mahdollinen selitys voi olla se, että kun nuorten juomasta alkoholista suurin osa tulee kavereilta, niin kun niiden juovien kaverien määrä vähenee, niin samalla tavalla sitten se mahdollisuus hankkia niiden kautta sitä alkoholia vähenee. Ja myös vanhemmat on nykyisin aiempaa tiukempia siinä, miten he ostaa ja tarjoaa alkoholia alaikäisille lapsilleen. No, ehkäisevä päihdetyö on tämän tutkimusjakson aikana keskittynyt enenevässä määrin alaikäisiin nuoriin. Ja myös tämä ikärajakontrollin tiukentuminen saattaa olla tähän yhteydessä. Eli on tullut esimerkiksi päivittäistavarakaupoissa tämä käytäntö, että jos ostaja näyttää alle 30-vuotiaalta, kun yrittää ostaa alkoholia tai tupakkaa, niin ikä on sitten todistettava.
No sitten toinen mahdollinen selitys on, että nuorten käsityksen mukaan vanhemmat on paremmin perillä siitä, että mitä nämä nuoret perjantai-iltaisin tekevät. Ja myös tämä näyttää samalla tavalla olevan tämän analyysin perusteella yhteydessä tähän nuorten alkoholin käytön vähenemiseen. Siinä tosiaan, niin kuin sanottiin, niin nuoret aiempaa huonommin saa alkoholia vanhemmiltaan, mutta sitten myös tämmöinen perhesiteiden muutos saattaa olla yhteydessä asiaan. Eli on todettu, että esimerkiksi nuorten ja vanhempien väliset suhteet on aikaisempaa tasa-arvoisempia ja se mahdollisesti näkyy myös alkoholikasvatuksessa. Ja sitten myös tähän voi liittyä tämmöinen digitaalisen teknologian lisääntynyt käyttö, esimerkiksi se, että vaikkapa kännyköiden välityksellä nuoret on aikaisempaa helpompi tavoittaa ja seurata, missä he menevät ja mitä he tekevät. No, sitten todettiin vielä, että nuorten vapaa-ajan viettotavat on muuttuneet, eli esimerkiksi päivittäin urheilua harrastavien osuus on lisääntynyt, mutta tämä ei näyttäisi olevan kuitenkaan yhteydessä tähän juomisen vähenemiseen, eli ne on tavallaan samanaikaisia, mutta toisistaan erillisiä ilmiöitä. Sitten tämmöinen kavereiden kanssa hengailu on erityisesti vuoden 2007 jälkeen lisääntynyt. Se tarkoittaa tällaista tavallaan päämäärätöntä hengailua kaduilla ja ostoskeskuksissa ja tällaista kavereiden kanssa oleilua. Ja sen on todettu olevan alkoholin käytön riskitekijä sinänsä, mutta nyt näyttää siltä, että tämän hengailun merkitys alkoholin käytön riskitekijänä on jollakin tavalla heikentynyt. Eli se sitten taas voisi viitata siihen, että se ajan käyttö, miten niiden kavereiden kanssa ikään kuin hengaillaan, on jollakin tavalla muuttunut ja ei välttämättä enää sisällä niin paljon alkoholin käyttöä kuin aiemmin. Eli ehkä tämmöinen juomiseen liittyvä sosiaalinen paine on sitten siinä vähentynyt. No, sitten vielä todettiin, että nuoret on aikaisempaa riskitietoisempia ja ikään kuin kunnollisempia. Tietää paremmin alkoholin käyttöön liittyvistä riskeistä, mutta tämäkään ei ole yhteydessä tähän alkoholin käytön vähenemiseen, vaan kulkee siinä rinnalla erillisenä ilmiönä. On todettu myös muita nuorten elämänalueita tutkittaessa, että nuoret on monella mittarilla aikaisempaa kunnollisempia ja tunnollisempia, mikä saattaa liittyä esimerkiksi koventuneeseen kilpailuun työ- ja opiskelupaikoista ja siihen, että ei ole niin voimakasta tarvetta kapinoida vanhempien sukupolvea vastaan. Kannabiksesta vielä nopeasti. Tämän ESPAD-aineiston perusteella ja muidenkin alaikäisiä nuoria koskevien aineiston perusteella kannabiksen käyttö ei ole lisääntynyt samaan aikaan, kun alkoholin käyttö on vähentynyt. Eli kannabiksen käyttö ei ole tavallaan voinut korvata alkoholin käyttöä, vaan on tullut sen rinnalle. Näitä nuoria aikuisia katsottaessa nähdään myös, että alkoholin käytöstä riippumatta kannabiksen käyttö on sitten tässä nuorten aikuisten ryhmässä lisääntynyt sekä miehillä että naisilla, erityisesti nuorilla miehillä, mikä sitten tietysti tulevaisuutta ajatellen on kuitenkin riskitekijä myös näille tämän hetken nykyisille alaikäisille. Eli lyhyesti voidaan todeta, että ei ole vain yhtä selitystä. Muitakin kuin mitä mä tässä esitin saattaa olla, nämä on vain joitakin. Useita samanaikaisia muutoksia on tapahtunut nuorten elämässä tämän alkoholin käytön vähenemisen kanssa. Eli tosiaan tämä alkoholin hankinnan vaikeutuminen ja vanhempien tietynlaisen kontrollin kiristyminen näyttäisi olevan yhteydessä nuorten vähenevän alkoholin käyttöön. Se, että ajankäyttötavat on muuttuneet ja tämä riskitietoisuus on lisääntynyt, saattaa olla ehkä enemmänkin jonkun suuremman ilmiön erilaisia ilmenemismuotoja, mistä alkoholin käyttö on sitten yksi osa. Ja tosiaan tämä kannabiksen käyttö vielä, mitä usein tarjotaan selitykseksi nuorten alkoholin käytön vähenemiselle, niin näyttäisi siltä, että se on tullut nuorten aikuisten kohdalla alkoholin käytön rinnalle, eikä ole sitä korvannut. Kiitos. Kiitoksia Kirsi-Maria ja otetaan saman tien tähän samaan putkeen erikoistutkija Christopher Tigerstedt, joka sitten kertookin märistä senioreista. Keitä he ovat ja miten he juovat?
Joo, hyvää huomenta. Good morgon. Kirsi-Marian puheenvuorosta on hyvä jatkaa. Tämä perustuu lukuun 17 kirjassa. Nimittäin alaikäisten juominen on siis vähentynyt, juomisen aloittaminen on myöhentynyt. Tätä on pidetty yllätyksenä ainakin monta vuotta ja nyt etsitään sitten vastauksia. Ikäihmisten juomisen lopettaminen on myös myöhentynyt ja tätä ei ole pidetty sillä tavalla yllätyksenä. Eläkeikäiset ovat aikaisempaa terveempiä, liikkuvaisempia ja pitkäikäisempiä. He ovat myös ostovoimaisempia kuluttajia ja ainakin näin voi sanoa keskimäärin. Kyse on myös kohorttivaikutuksesta. Ihmiset, jotka 60- ja 70-luvulla omaksuivat joitakin tottumuksia, juomistottumuksia, niin he ovat kantaneet niitä myös mukanaan sitten myöhemmässä vaiheessa elämäänsä. Toisaalta alkoholi ja ikääntyminen on monella tavalla ongelmallinen yhdistelmä ja arvaamaton sellainen. Ja siksi vallitsijakin tietty hämmennys, miten tästä asiasta ylipäätään voi keskustella. Tämä tulee olemaan aivan selvästi iso kysymys tulevina vuosina sekä eläkeläisille itselleen että kotihoidon työntekijöille, omaisille, omaishoitajille, sosiaali- ja terveyshoidon hoidolle, ihan järjestelmätasolla, koko yhteiskunnalle. Tässä luvussa 17 tässä kirjassa on perustietoja ja toivomme, että se toimii perusartikkelina tulevaa keskustelua varten. Siinä puhutaan käytöstä, alkoholin käytöstä, useudesta, kertaannoksista, kertajuomisesta ja humalajuomisesta. Muutamia asioita näistä tulen täällä käsittelemään. Ensinnäkin, jos ajattelee käyttöä, niin 65-84-vuotiaat, jotka ovat käyttäneet alkoholia viimeisten 12 kuukauden aikana, on kehittynyt tämän kuvion mukaisesti. Siinä näkyy miehet sinisenä ja naiset vihreänä käyränä. Ja ehkä tämä olennainen juttu tässä on se, että naiset ovat kuroamassa eroa miehiin umpeen. Eli vuonna 1993 miesten ja naisten välinen ero alkoholin käyttäjien osuudessa oli 30% ja tällä hetkellä ero on kutistunut 10%. Eläkeikäiset tarttuvat lasiin paljon useammin kuin 20 vuotta sitten. Miehet kuitenkin useammin kuin naiset. Ja naisilla usein juominen on lisääntynyt paljon nopeammin kuitenkin kuin miehet, koska lähtötaso on ollut aivan erilainen, eli matalampi. Eläkeikäiset miehet juovat paljon isompia määriä kerralla kuin naiset. Ja esimerkiksi 65-69-vuotiaista miehistä vain peräti 1/6 juo kerran kuussa, vähintään 6 annosta, naisista on vain 1/20. Eli suuria sukupuolieroja on edelleen olemassa. Jos puhutaan juomistilanteesta, niin väittäisin, että juomatapatutkimus on aika ainutlaatuinen koko maailmassa. Verrattuna nuorempiin ikäryhmiin 60-79-vuotiaiden alkoholin käyttö osoittautuu tutkimuksen mukaan sellaiseksi, että se on eri tavalla kuin nuoremmilla ikäryhmillä. Osa arkisia rutiineja on vähemmän, se on vähemmän yhteydessä juhliin tai tämmöiseen järjestettyyn seurusteluun. Ja se jakaantuu myös tasaisemmin viikon eri päivillä. Vapaa-aikaa on ja sitä myös käytetään. Arki ja pyhä eivät erotu sillä tavalla terävästi toisistaan. Ja edes miesten humalajuominen ei osu selvästi viikonlopun päivillä. Sitten myös tästä
juomistilanneanalyysistä käy ilmi, että tilanteet sijoittuvat pääasiassa kotiympäristöön, siis vielä suuremmassa määrin kuin väestössä yleensä. Ja tämä koskee varsinkin vanhempia miehiä. Huomattava osa, eli lähes 30% miesten juomistilanteista on yksin juomista. Siinä he poikkeavat naisista varsin paljon. Naisten alkoholinkäyttö on sosiaalisempaa ja se sijoittuu useampaan paikkaan. Ja tässä ajateltiin, että yksi syy tähän voi olla se, että leskeytyminen on paljon yleisempää naisten kohdalla kuin miesten kohdalla. Se on todellakin kolminkertainen naisilla verrattuna miehiin 60-79-vuotiailla. Miehet puolestaan juovat lähes yksin omaan kotioloissa ja kuten jo totesin, paljolti yksin. No, lopuksi niin emme tiedä, minkälaiseksi eläkeikäisten juomiskulttuuri muotoutuu tulevina vuosina, mutta uutta luomista siinä on ja selvää on, että se tulee nousemaan isoksi yhteiskunnalliseksi kysymykseksi sekä niin kuin kulttuurisessa mielessä, jatkuuko sama meno vai kuin nuoruusvuosina. Näyttää esimerkiksi siltä, että 65-69-vuotiaat naiset juovat sillä tavalla, tai väestötasolla siis juovat sillä tavalla kuin toivoisimme, eli hyvin pieniä määriä, mutta varsin usein, siis enimmäkseen riskittömästi. Mutta miesten kohdalla tämä ei päde samassa ikäryhmässä, eikä edes itse asiassa vanhemmissakaan ikäluokissa miesten kohdalla. Kiitos. Niin, eli me ehditään ottaa tähän väliin vain yksi kysymys valitettavasti. Eli kumman? Mä en nähnyt kumpi teistä oli ensin. No niin, tällä kertaa näin. Mä kysyn Kirsi-Marialta, niin kun olet nuorten alkoholin tapoihin niin erittäin perehtynyt Suomessa, niin onko sulla mitään näkökantaa professori Haavi Milkmanin niin projekteista ja hänen tuloksista monissa maissa, muun muassa varsinkin Islannissa, niin perheiden ja nuorten sosiaalista ympäristöä vaikutuksista alkoholin käyttöön. Valitettavasti en tästä osaa hirveästi sanoa, mutta varmasti niin kun yleisesti ottaen niin kun monet tutkimukset tukevat sitä, että esimerkiksi niin kun perheen sisäinen vuorovaikutus ja tavat, millä tavalla vanhemmat on lastensa kanssa ihan yleensä ja myös se, millä tavalla tämä alkoholikasvatus tapahtuu, niin on toki yhteydessä nuorten alkoholin käyttöön. Mutta tässä meidän tutkimuksessa ei valitettavasti pystytty tällaisia asioita katsomaan. Tämä olisi mielenkiintoista kyllä siihenkin perehtyä. Kannattaisi kuulla, että Haavi Milkman ja Islannin. Kiitos. Mä sain tämän jotenkin käteen tämän. Se tuli tänne, eli mä voisin tässä pari asiaa kuitenkin sanoa sikäli, että nämä eläkeikäiset miehet, ne kuolee huomattavasti aikaisemmin kuin naiset. Ja se voi tarkoittaa sitä, että ne, jotka juo vähiten, on sitten siellä loppupuolella ja kestää. Eli ootte sitten huomioinut. Sitten tämä nuorisojuttu, tässä on yksi sellainen juttu, että te tiedätte kaikki, että tupakointi ja juonti on lähes 90% yhteydessä. Ja nyt kun tupakointi on vähentynyt, niin se voi vaikuttaa siihen, että se alkoholikulutus vähentyy myös. Ja myös vice versa, että onko tätä niin kuin myös huomioitu, koska se olisi ihan mielenkiintoista katsoa. Kuuluuko tämä? Joo. Ajattelin tähän viimeiseen kysymykseen. Tomi Lintonen voisi vastata ehkä parhaiten. Joo, jätetään se hänelle, mutta siis tämä kysymys siitä,
näistä eläkeikäisistä on sikäli tietysti monisarmainen ja monimutkainen, että tässä käsiteltiin nyt ainoastaan väestötason aineistoa. Mutta sitten on olemassa tämmöinen ryhmä, joka on löydetty kyllä muilla aineistoilla, siis sellainen ryhmä, joka on nimenomaan niin kuin miehistä koostuva ryhmä enimmäkseen, joka koostuu miehistä, jotka on juonut aika kauan. Ja puhutaan siitä, että he ovat varhain vanhentuneita alkoholin käyttäjiä. Ja se tarkoittaa sitä, että jo 50 tai 55-vuotiaana, 60-vuotiaana, niin ne on sellaisen avun tarpeessa kuin sellainen, joka on juonut vasta aloittanut myöhemmin ja joutunut alkoholiongelmiin vasta sitten vaikka 70, 75, 80-vuotiaana. Näitä tapauksia löydetään niin kuin eri hoitojärjestelmien eri puolilta. Ja se on ihan oma ryhmänsä, joka on todella ison tuen tarpeessa. Löytyy siis rekisteriaineistoista. Mutta näin hienoja, kun analyysiin ei nyt tällä aineistolla ole päästy. Kiitos Toffi. Kirsi-Mari, jos sä aloitat ja Tomi, jos jää jotain vielä hampaankoloa, niin voit täydentää. Joo, mä ihan nopeasti tästä alkoholin ja tupakan välisestä yhteydestä, että se on toki ihan relevantti kysymys. Ja jos mä nyt ihan väärin muistan, mä luin vähän aikaa sitten yhden australialaisen tutkimuksen, missä oli katsottu nimenomaan näitä molempia ja niiden vähenemistä, ja päädyttiin siihen, että tämmöinen tupakkaan liittyvä preventiotyö vähentäisi myös alkoholin käyttöä, että sikäli tätä olisi kyllä ihan hyvä myöhemmin meilläkin tutkia kyllä. No, mä voisin vielä sen verran sanoa, että tuossa kirjassa on myös luku siitä, kuinka alkoholin käyttö, tupakointi, rahapelaaminen, huumeiden käyttö, lääkkeiden väärinkäyttö ja nuuskaaminen liittyy toisiinsa. Että sieltä voi saada ehkä jotain lisävalaistusta tähän kysymykseen. Kiitos. Nyt me edetään taas ohjelmassa eteenpäin ja itse asiassa Toffi jatkaa siinä pöntössä suoraan 2000-luvun muutoksista. Kirjassa on kaksi yhteenvetolukua ja en nyt rupea vetämään kirjaa yhteen, koska sitä on tehty tässä pitkin aamupäivää. Yritän sanoa jotain tämän yhteenvetoon liittyen, mutta myös sen yli. Kirjamme osoittaa, että juomatavoissa on lyhyessä ajassa tapahtunut paljon. Ja näistä edellisistä puheenvuoroista on käynyt ilmi, että 2000-luvun ensimmäinen vuosikymmen näyttää hyvin erilaiselta kuin toinen vuosikymmen. Eräiden muutosten suunta on jo ehtinyt muuttua jopa vastakohdakseen. Ja sitten tietysti tulee kysymys siitä, että millä tulee näyttämään 2020-luku. Alkuvuodesta voimaan tullut alkoholilaki on luonut omat puitteensa 2020-luvun alkoholin kulutuksen ja haittojen kehitykselle. Laki parantaa monelta osin alkoholijuomien saatavuutta ja ainakin tällä hetkellä taloudellinen noususuhdanne siivittää lain alkuvaihetta. Tammikuussa tehty pieni alkoholiveron korotus vähentää hieman ostovoimaa, mutta voi olla, että 20-luvun alkoholin kulutuksen käyrä muuttaa taas suuntaa. No, tätä kehitystä nykytilaa on yritetty arvioida jo nyt. Ja itse asiassa heti loppiaisen jälkeen, kun uusi alkoholilaki oli ollut voimassa viikon, eräs lehti ryntäsi julistamaan, että eihän tässä tapahtunut yhtään mitään. Ja sama on sitten toistettu usein myöhemminkin. Mutta tutkijoina emme halua tehdä tällaista hätäistä johtopäätöstä, vaan haluamme odottaa ensi tai sitä seuraavan vuoden loppupuolelle ennen kuin uskallamme arvioida lain vaikutuksia tarkemmin. Voisi muistuttaa mieleen, mitä tapahtui vuonna 1969 ja sen jälkeisinä vuosina, kun
yritettiin myös sanoa, että ei tämä nyt niin hirveätä ole, ja sitten tuplantui kulutus 5 vuodessa. Joten odotetaan nyt ihan rauhassa ja tehdään johtopäätökset sitten. Vaikka tässä otsikossani mainitaan, nyt eteenpäin mennään ja vielä eteenpäin, vaikka mainitaan eurooppalaisuus, niin vierastan puhetta suomalaisten alkoholin käytön eurooppalaistumisesta. Tällaista puhetta pitäisi välttää, koska se perustuu epämääräisiin ja minun mielestäni sokeuttaviin mielikuviin. Suomalaisten juomatavat ovat kyllä muuttuneet, jos niin sanotaan, ranskalaisemmiksi siinä mielessä, että alkoholiperäisten kroonisten sairauksien määrä on meillä moninkertaistunut muutamassa vuosikymmenessä. Mutta tätähän mielikuvaa puhe eurooppalaistumisesta ei ole tavoittanut. Ja sitä paitsi Ranskassa, niin kuin kuulimme, että Italiassakin kulutus on laskenut noin kolmannekseen huippuvuosistaan, jolloin myös ainakin Ranskassa sikäläiset alkoholiperäiset krooniset sairaudet ovat merkittävästi vähentyneet. Suomalaista alkoholikeskustelua häiritsee mielestäni se, että olemme kiinnostuneempia muiden, esimerkiksi italialaisten tai vaikkapa tanskalaisten käytöstavoista, kuin omien tapojemme paremmasta ymmärtämisestä. Kulttuurien vertailu on kyllä hyvästä ja se on aivan välttämätöntäkin, mutta tällainen kulttuurinen kateus sumentaa katsettamme siltä, mikä meille itsellemme oikeasti on tyypillistä ja mikä on mahdollista, mikä on toivottavaa ja mikä ei ole toivottavaa. Ja siksi se myös hankaloittaa keskustelua siitä, miten voisimme vähentää ei-toivottavia tyypillisiä piirteitämme. Siksi olisi rehellisempää ja älyllisesti myös haastavampaa tunnustaa, että italialaisia emme ole ja tanskalaisiksi emme halua tulla. Ja yksinkertaisesti tyytyä siihen, että olemme suomalaisia, toki globaalissa ja alati muuttuvassa maailmassa. No, tavoitteena on, että tämä kirjamme edistää itseymmärrystämme suomalaisten juomatavoista. Silloin on kuitenkin muistettava, että emme ole niin erikoisia kuin joskus luulemme. Euroopassa kuulumme itäisen ja pohjoisen juomiskulttuuriin, jossa päihtymyksen rooli on korostunut. Siihen kuuluvat Pohjoismaiden lisäksi muun muassa Baltian maita, Puola ja Iso-Britannia. Verrattuna etelä-eurooppalaisiin maihin näitä maita yhdistää se, että niissä juodaan harvemmin, mutta kerralla enemmän. Suomalaisen juomiskulttuurin sitkeitä ominaispiirteitä, joita jo on mainittu tässä, ovat yhtäältä se, että oluen ja viinien käyttö ruokajuomana ei ole yleistynyt, vaan päinvastoin vähentynyt vuoden 2008 jälkeen. Se on ehkä yllättävä tulos. Ja toisaalta se, että juominen edelleen sijoittuu enimmäkseen kauas arjesta irti, iltamyöhään, yöhön, viikonloppuun, lomiin, juhlapyhiin ja niin poispäin. Jos siis 2010-luvun alkoholinkäytön myönteiset trendit jatkuvat 2020-luvulla, siis jos kulutus vähenisi, riskitietoisuus lisääntyisi, haittojen määrä supistuisi ja niin edespäin, niin meillä olisi syytä muuttaa otsikkoa niin muutoin kohti parempaa suomalaista tulevaisuutta. Kiitos. Otetaan tähän suoraan perään Katariina Warpenius, joka sitten ottaa toisen näkökulman tähän yhteenvetoon, eli miten juomisen riskit ja niiden hallinta, onko ne yksilön vai yhteiskunnan vastuulla? Kiitos. Kuuluuko tämä vempele, ja sitten katsotaan, mistä diat vaihtuu tuolta. Elikkä mun otsikkoni tässä on juomisen riskit ja hallinta, yksilön vai yhteiskunnan vastuu. Ja tässä esityksessä käsitellään riskikäsityksiä ja alkoholin käytön hallintaa tavallaan siellä yksilötasolla, kun äsken mentiin tuossa kansainvälisessä maiden välisessä vertailussa.
Ja tämä esitys pohjautuu kolmeen tämän tänään julkaistun kirjan lukuun, ja tässä käsitellään sellaisia kysymyksiä kuin, että millaisia käsityksiä suomalaisilla on alkoholin käytön terveysriskeistä, miten suomalaiset hallitsevat alkoholin käyttöään ja mikä sitten on näiden tulosten anti, kun pohditaan alkoholihaittojen ehkäisyä ja nimenomaan ennaltaehkäisyä. Ja alkoholin käytön terveysriskeistä on karttunut hyvinkin paljon ja varsin tuorettakin tutkimustietoa alkoholitutkimuksen vuosien saatossa. Ja myös Suomessa on annettu tällaiset uudehkot suositukset alkoholin käytön vähäisen kohtalaisen ja korkean riskin kulutustasoista keskikulutustasolla, mitä Tomi Lintonen esitteli, ja myös humalajuomisen vähentämisestä. Ja alkoholin kuluttajien näkökulmasta nämä riskitasot on juomisen itsesäätelyn apukeino, joten on hyvin kiinnostavaa ja tärkeää tietää, että mitä sitten nämä kuluttajat itse ajattelevat näistä alkoholin käytön terveysriskeistä ja myös erilaisista hallintatavoista. Ja jos nyt mennään sitten näihin terveysriskeihin ja niitä koskeviin käsityksiin, niin tässä on nyt tarkasteltu sitä, että mikä on niin kuin vastaajien käsitys siitä, että alkoholin käyttö lisää erilaisten sairauksien ja häiriöiden riskiä. Ja kun tätä tulosta katsottiin, niin voitiin havaita, että tietoisuus siitä, että mikä on alkoholin osuus erilaisten kansantautien tai häiriöiden tai sairauksien riskitekijä, niin se vaihtelee hieman riippuen siitä, että minkälaisesta sairaudesta tai häiriöstä nyt kulloinkin on kyse. Eli tällaiset niin kuin varsin suuri osa vastaajista oli täysin samaa mieltä siitä, että alkoholin käyttö lisää vaikkapa maksasairauksien tai sikiövaurioiden riskiä, mutta sen sijaan tämä yhteys syöpäsairauksiin, masennuksiin ja vaikkapa unihäiriöihin niin ei ollut yhtä yleisesti tiedossa. Sitten me katsottiin näitä sairauksia koskevia riskikäsityksiä yhteydessä juomatapoihin tai siihen, että miten vastaajat alkoholia käyttää. Ja tässä on esimerkkinä niiden vastaajien prosenttiosuus, jotka oli täysin samaa mieltä siitä, että alkoholin käyttö lisää masennuksen riskiä, eli tuota nyt poimittiin tämä masennus. Ja tämä on tämä sama juomatapa luokitus, joka tuossa Pia Mäkelällä oli, jonka mukaan tätä ilmiötä tarkasteltiin. Ja siinä voitiin havaita, että tämä oma alkoholin käyttö on yhteydessä siihen, että minkälaisia sairauksia koskevia riskikäsityksiä vastaajilla oli. Et esimerkiksi raittiista 59% oli täysin samaa mieltä siitä, että alkoholin käyttö lisää masennuksen riskiä, kun suurkuluttajilla tämä vastaava osuus oli 32. Eli tavallaan, että mitä runsaampaa se oma juominen oli, niin sitä pienempi osuus vastaajista ajatteli, että alkoholin käyttö lisää sairauksien riskiä. No, samanlainen yhteys tämän juomatavan ja riskikäsitysten välillä havaittiin, kun katsottiin tai kysyttiin vastaajilta, että mitä he ajattelee erityyppisten alkoholikäyttötapojen riskialttiudesta. Ja tässä on nyt esimerkiksi nostettu tämä niin sanottu suurkulutus, eli korkean riskin käyttö näiden riskisuositustasojen mukaan. Eli tässä on niiden vastaajien osuus, prosenttiosuus, joiden mielestä 14 alkoholiannoksen juominen viikossa jatkuvasti aiheuttaa terveelle työikäiselle naiselle korkean terveydellisen tai muun riskin ja vastaavasti miehille tämä 24 annosta. Ja tästä voitiin havaita, että nämä raittiit vastaajat ja kohtuukäyttäjät niin arvioi hyvin samansuuntaisesti näitä alkoholin kulutuksen riskitasoja. Et raittiista vastaajista esimerkiksi 91% ajatteli, että tämän tasoinen alkoholin käyttö aiheuttaa naisille korkean riskin, mutta suurkuluttajista näin ajatteli ainoastaan 45%. Eli tavallaan se, että mitä runsaampaa se oma juominen oli, niin sitä pienempi osuus vastaajista ajatteli, että tämä suurkulutuksen tasoinen käyttö aiheuttaa korkean riskin. Ei toisin sanoen, suurkuluttajat aliarvioi suurkulutuksen riskialttiutta terveydelle. No, sitten me katsottiin arvioita, vastaajien arvioita heidän omasta alkoholin käytöstään, että miten he sitä puntaroi ja sen haitallisuutta terveydelleen ajatteli ja pohdiskeli. Ja usein humalaa juovista, eli ne, joilla oli niitä 12 kertaa tai enemmän vuodessa näitä humalajuomiskertoja, niin jopa 81% miesi itsensä kohtuu käyttäjiksi. Ja sen lisäksi vielä 8% ajatteli, että he juo niin kuin harvoin ja vähän kerralla. Eli miltei 90% näistä usein humaltuvista piti itseään kohtuullisesti alkoholia käyttävinä. Ja suurkuluttajistakin, joilla on siis tämä korkea riski, niin ajatteli 58%, että he on kohtuu käyttäjiä. Ja juomistaan niin kuin terveytensä kannalta neutraalina tai jopa hyödyllisenä näistä usein humaltuista piti 66% ja suurkuluttajistakin 54%. Eli näiden tulosten perusteella voidaan havaita, että näissä riskikäsityksissä on tietynlaisia vinoutumia.
Eli oma alkoholin käyttö oli selkeästi yhteydessä siihen, että miten näitä alkoholin käytön terveysriskejä arvioitiin ja minkälaisia käsityksiä niistä vastaajilla oli. Eli näillä runsaasti alkoholia käyttävillä ja myös säännöllisesti humaltuvilla oli jotenkin taipumus aliarvioida sekä tämän oman juomisensa haitallisuutta omalle terveydelleen että alkoholin käytön terveysriskejä yleisemmällä tasolla. No sitten toinen komponentti tässä esityksessä oli nämä alkoholin käytön hallintapyrkimykset, eli miten vastaajat olivat pyrkineet vaikuttamaan omaan alkoholin käyttöönsä. Ja tämän kyselyn tulosten perusteella 24% vastaajista oli jollakin tavalla pyrkinyt vaikuttamaan alkoholikäyttöönsä tämän edeltävän vuoden aikana. Eli 13% oli pyrkinyt vähentämään juomistaan ja 11% pitämään juomisensa ennallaan. No, sitten me katsottiin näitä alkoholin käytön hallintapyrkimyksiä tai vaikuttamispyrkimyksiä audit-testistä saatujen pisteiden mukaan. Ja audit-testihän on tämä 10 kysymyksen patteristo, joka monille täällä on varmaan tuttu, jolla voidaan tunnistaa ja seuloa alkoholin ongelmakäyttöä. Ja siinähän tällä hetkellä Suomessa naisille on 6 pistettä ja miehille 8 pistettä tämä riskiraja. Ja kun me katsottiin näitä vaikuttamispyrkimyksiä sitten tämän audit-testin pisteiden mukaan, niin me havaittiin, että nämä matalat pisteet saaneet alkoholin käyttäjät niin pääsääntöisesti käytti alkoholia ilman tällaisia tietoisia pyrkimyksiä vaikuttaa siihen juomiseensa. Eli tässä on nyt tämä audit-pisteiden mukaan katsottu tämä jakauma. Ja tässä suuren riskiryhmässä 70% näistä vastaajista, siihen kuuluvista vastaajista, oli pyrkinyt vaikuttamaan alkoholin käyttöönsä jollain tavoin edellisen vuoden aikana, kun täällä vähäisen riskiryhmässä tämä vastaava osuus oli ainoastaan 16%. No, sitten me katsottiin, että minkälaisilla keinoilla suomalaiset vastaajat pyrkii rajoittamaan kerralla juomansa alkoholin määrää, eli mikä on tämmöinen juomiskertoihin liittyvät alkoholin käytön säätelykeinot. Ja tässä on nyt niiden vastaajien prosenttiosuudet, jotka käytti useimmiten tai aina tai lähes aina, eli varsin säännöllisesti näitä seuraavia keinoja juodessaan alkoholia, jotta eivät olisi tulleet juoneeksi liian paljon. Ja tällaisia hyvin tyypillisiä keinoja oli syödä samalla, juoda hitaassa tahdissa tai juoda välillä vettä tai muita alkoholittomia juomia. Että näitä käytti jopa noin 40% näistä vastaajista. Ja näitä kysymyksiä kysyttiin ainoastaan niiltä, jotka käyttää alkoholia, eli raittiit ei ollut tässä mukana. Semmoinen 27% kertoi, että joi miedompia alkoholijuomia usein, ja noin neljännes laski alkoholiannoksia silloin, kun he joi, tai pyrki rajoittamaan sitten sitä aikaa, milloin he käytti alkoholia, aloittivat myöhemmin tai lopettivat aikaisemmin. Ja noin viidennes päätti etukäteen sen, että montako annosta joivat. No, sitten kun me katsottiin näitä kerralla juodun määrän säätelykeinoja, jotka tuossa äsken lueteltiin sen suhteen, että oliko henkilö pyrkinyt vaikuttamaan juomiseensa vai ei. Ja silloin me havaittiin, että monet myös niistä vastaajista, jotka eivät tietoisesti pyrkineet vaikuttamaan alkoholin käyttöönsä, niin kuitenkin sääteli tätä kertajuomistaan näillä edellä mainituilla keinoilla. Eli esimerkiksi söi samalla, joi hitaasti tai joi välillä alkoholittomia juomia. Ja nämä tämän tyyppiset keinot oli erityisesti naisten suosimia naisten käytössä. Eli nämä on hyvin tällaisia luontevia erilaisiin alkoholin käyttötilanteisiin soveltuvia säätelykeinoja, joita ei välttämättä edes mielletä tietoisesti alkoholin käytön rajoittamispyrkimyksiksi sinänsä. No, sitten katsottiin tätä jälleen tämän audit-testin pisteiden mukaan, tätä kerralla joudun määrän säätelyä, ja havaittiin, että nämä kohonne- ja keskisuuren riskin pisteet saaneet käytti monia näitä kerralla joudun alkoholin määrää rajoittavia keinoja useammin kuin muut vastaajat. Ja tässä on tämä jakauma. Tässä oli myös niiden vastaajien osuus, jotka juo myös vettä tai muita alkoholittomia juomia, eli otettiin se tuolta esimerkiksi, ja havaittiin, että nämä oli kaikista ahkerammin käytössä tuolla keskisuuren ja kohonneen pisteen, audit-pisteen saaneiden ryhmien keskuudessa. Ja sitten tuolla suuren riskiryhmässä näitä nimenomaisia keinoja käytettiin jopa vähemmän kuin täällä sitten täällä vähäisen riskin ryhmässä. No, sitten oli tämmöinen toinen luokka näitä tällaisia tapoja, joilla alkoholin käyttöä voi ikään kuin hallita tai kontrolloida. Ja se on tämä juomiskertojen vähentäminen. Eli nämä on sellaisia keinoja, joilla voi vähentää myös alkoholin käyttökertoja tavallaan pidemmällä tähtäimellä, eikä ainoastaan säännellä sitä juodun määrää, mikä sattuu silloin just olemaan käsillä. Eli tässä on nyt niiden vastaajien prosenttiosuudet, jotka käyttivät näitä keinoja alkoholin käytön sääntelyn vähintäänkin joskus. Ja kaiken kaikkiaanhan näitä keinoja, jotka olivat vähän tällaisia jämerämpiä, niin käytettiin vähemmän kuin niitä kerralla juodun alkoholin määrää sääteleviä keinoja. Eli noin neljännes kertoi ostavansa vain tietyn määrän alkoholia kotiin, noin viidennes piti tietyn määrän juomattomia päiviä tai muita juomattomia kausia, 13% vähensi ravintolassa juhlissa käymistä ja 9% piti tipatonta tammikuuta ja juomispäiväkirjaa 4, siis vähintäänkin joskus.
No sitten kun tätä katsottiin jälleen auditin mukaan, että miten tämä jakautuu. Tässä on nyt esimerkkinä ne, jotka piti tietyn määrän juomattomia päiviä viikossa säädelläkseen alkoholin käyttöään. Ja tässä havaitaan, että nämä keinot oli sitten yleisesti käytössä nimenomaan täällä suuren riskin ryhmässä, jotka oli saanut erittäin korkeat pisteet tästä audit-kyselystä. No, tästä päästään näihin juomisen itsesäätelyn haasteisiin. Eli näillä audit-testistä korkean pisteen saaneilla ja suurkuluttajilla voi olla ainakin näiden tulostenkin valossa vaikeampi rajoittaa kerralla juodun alkoholin määrää kuin pidättäytyä juomisesta kausittain, mikäli siellä taustalla on sitten jo tämmöinen kehittyvä riippuvuus. Ja niinpä tämä alkoholin käytön omaehtoinen hallinta ja näiden riskitasosuositusten noudattaminen voi olla näille suuren riskin kuluttajille käytännössä hyvinkin vaikea ja haastava tehtävä. No, toi otsikko oli, että alkoholin haittojen ehkäisy, että onko se nyt yksilön vai yhteiskunnan vastuu, ja vastaus lienee sekä että. Eli me tiedetään, että rajoittava alkoholipolitiikka on osin väljentynyt ja mielipideilmastokin on liberalisoitunut tässä vuosikymmenten saatossa, sinäkin aikana, kun tätä juomatapatutkimusta on tehty, jolloin yksilöillä on aiempaa enemmän vapautta nauttia alkoholijuomia, mutta sitä myötä myös enemmän vastuuta alkoholin käytöstään. Ja sitten toisaalta yhteiskunnalla ja julkisella vallalla on yhtä kaikki vastuu alkoholin kulutuksesta aiheutuvien haittojen ehkäisystä ja hoidosta. Mutta me huomattiin näiden tulosten valossa, että yksilövastuulla on rajansa. Eli huomattavalla osalla suurkuluttajista tämän kyselytutkimuksen mukaan voi ajatella, että heillä on tämmöinen kuin heikko riskin tunto, jos nyt sellaista termiä voi käyttää. Eivätkä nämä kuluttajat samaistu riskikäyttäjiksi, vaikka heillä onkin kohonnut riski omasta käytöstään. Eli monet alkoholin käyttäjät eivät oikein tunnu olevan tietoisia siitä juomisensa haitallisuudesta pitkällä tähtäimellä. Tai sitten he vähättelevät näitä alkoholin käytön riskejä sen perusteella, että miten he oman alkoholin käyttönsä kokevat ja mikä se haitattomuus on. Et niin kuin Tomi Lintonen tuossa totesi, että riskihän ei tarkoita sitä, että se haitta toteutuu, se on vain tulevaisuudessa tietyn ei-toivotun tapahtuman todennäköisyys. Ja silloin se oma kokemus juomisesta voi olla hyvinkin haitaton. Ja tästä johtuen tämä asiantuntijatietoon pohjautuvat valistusviestit, niin voi olla, että ne ei vaikuta juuri niihin kuluttajiin, jotka eniten hyötyisivät alkoholin käyttönsä vähentämisestä. No, me tiedetään, että vastuullinen rajoittava alkoholipolitiikka ja sitten myös riskikäytön seulanta ja varhainen puuttuminen on tehokkaita keinoja. Eli on keinoja, joilla tavallaan tätä heikkoa riskin tuntoa voidaan kiertää, jos niin halutaan ajatella. Eli väestötasolla alkoholipoliittinen saatavuuden sääntely kohdentuu kaikkiin kuluttajiin ja vaikuttaa näiden markkinamekanismien kautta myös suurkuluttajien alkoholin käyttöön, riippumatta siitä, että mikä tämä yksilötason riskitietoisuus on. Ja puolestaan yksilötasolla suurkulutuksen varhainen tunnistaminen ja vähentämisen tuki, esimerkiksi motivoivalla lyhytneuvonnalla, niin ne on tärkeitä keinoja erityisesti silloin, kun tämä henkilö ei tiedosta näitä oman juomisensa riskejä. Ja niin kuin me havaittiin, niin tämä tilanne voi olla varsin yleinen. Mutta sitten lopuksi todettakoon, että alkoholin käytön hallinta, se voidaan nyt kuitenkin katsoa kuuluvan kaikille kuluttajille. Eli tämä alkoholin käytön hallinta ei ole ainoastaan ongelmakäyttäjien asia, vaan voi ajatella, että se on tämmöisen itsesäätelyn perustaitoja tämmöisessä vauraassa kulutusyhteiskunnassa, missä me elämme. Koska meillä on hyvin paljon erilaisia luontevia alkoholin käyttötilanteita, jossa alkoholin käyttö ja kohtuukäyttö ei ole ainoastaan hyväksyttävää, vaan se on suorastaan oletusarvoista käyttäytymistä ja normi. Ja silloin tietysti itsesäätely voi olla koetuksella. Ja niinpä on oleellista, että ajantasasta tietoa näistä alkoholin käytön terveyshaitoista ja riskitasoista levitetään ja tarjotaan ihan kaikillekin kuluttajille toimintamalleja alkoholin käyttönsä hallintaa. Kiitos. No niin, eli parille kysymyksille on tässä aikaa. Aloitetaan täältä. Joo, Martti Vastamäki, Raittiyrittäjyys taas. Siinä oli mielenkiintoinen dia, niin muun muassa, että 37% suomalaisista ei hyväksy sellaista näkemystä, että alkoholi on syövän kanssa tekemisissä. Ja se on sama tulos kuin kansainvälisesti Saksassa, Australiassa ja USA esimerkiksi. Ja kansainväliset julkaisut on tutkineet tätä asiaa ja tulee siihen tulokseen, että alkoholitoimijat yrittää hämärtää asiaa ja jos tulet
puhe syövästä, niin he kääntävät asian toisella tavalla niin omissa tutkimuksissaan. Ja asia on ihan sama kuin tupakan suhteen oli 20 vuotta sitten, niin silloinhan tupakkatoimijat ja suuri osa yleisöstä tiesi, että tupakka ei voi aiheuttaa keuhkosyöpää, mikä tiedetään nykyisin. Tulevaisuudessa on meidän kannalta ehkä hyvä. Joo, otetaan vielä yksi tähän väliin. Mielestäni on erittäin hyvä, että laajennetaan näkemyksiä niin kuin eurooppalaisittain myös. Ja nimenomaan, jos puhutaan alkoholitutkimuksesta, niin se on hyvä aina niin kuin vertailla suomalaista ja eurooppalaista. Ja otan esimerkkinä tämmöinen kuin Amfora-tutkimus, joka on tämmöinen eurooppalainen tutkimus, johon THL on myös osallistunut. Ja siinä yksi mielenpainoimpia asioita on niin kuin se, että meidän pitää kuitenkin muistaa tässäkin huoneessa, että alkoholipolitiikalla vaikutetaan vain noin 30% ihmisen käyttäytymiseen. Että 70% ihmisten käyttäytymiseen vaikuttaa kulttuuri, alkoholin kulutus, kulttuuri, trendit, demografia. Eli suurin osa näistä niin me tavallaan ei pystytä vaikuttamaan niin kuin alkoholipolitiikan kautta. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen, koska jos me mietitään niin kuin 4 haittaa, ei vain alkoholia, alkoholi, huumeet, tupakka ja rahapelaaminen, ja mietitään nimenomaan niin kuin Suomea, niin se, että miten ne on niin kuin hoidettu eri tavalla. Eli meillä on kieltolaki huumeissa, eli ne on täysin kielletty, ja siinä on sitten se sääntely, pitäisi niin kuin toimia, no päinvastoin, huumeongelma on räjähtymässä käsiin. Meillä on tupakka, joka on taas ihan vapaasti myytävänä joka paikassa. Sitä ei ole verotettu nyt erityisen niin kuin paljon viime aikoina, että se on ollut aika tasasta, niin se on taas laskenut niin kuin dramaattisesti. Sitten meillä on 2 monopolia. Yksi, joka on hyvin vastuullinen monopoli, joka on niin kuin Alko. Ja tästä niin kuin, sitten voi olla niin kuin mieltä, eri mieltä. Mä oon sitä mieltä, että se voi hyvin kielää, vaikka sillä on vaan niin kuin väkevä ja paremmat niin kuin viinit myynnissä, tämmöisen niin kuin Enoteekki niin kuin jakelukanava toimii hyvin. Ja sitten meillä on hyvin vastuuton monopoli, joka on Veikkaus. Ja siihen mä toivon, että THL myös ottaisi, niin kuin, teillä on tutkimusta nyt tulossa siihen suuntaan, ja eilen oli kannanotto kilpailuviranomaisille, että Veikkauksen monopolista on jopa niin kuin haittaa rahapelaamiseen. Eli se ei ole vaan yksi yhteen, niin kuin, että näissä on kaikki asiat, mitä pitää ottaa huomioon. No nyt tuli avattua Pandoran lipas, on niin monta eri asiaa, mihin tässä voisi kommentoida. Haluaako meidän tutkijoista joku ottaa jostain näistä koppia? Tupakkapuolelta nyt voi sanoa, että verotusta varmasti on korotettu nyt ainakin tässä juuri. Ja rahapelipuoleltakin me ollaan oltu aktiivisesti kyllä kommentoimassa, mutta Mä otan oikeuden vapauden siteerata kirjaa sivulta 256. Vanha viisaus sanoo, että kansallisilla alkoholipoliittisilla toimilla voi säädellä lähinnä alkoholikulutuksen tasoa. Sen sijaan juomatapa tai alkoholikulttuuri on vaikea muuttaa valtiollisin keinon. Esimerkiksi nuorten maailmassa globaalit ja muut vaikutteet voivat helposti olla voimakkaampia kuin kansallinen politiikka. Näinhän se on. Tämä kommenttina siihen, mitä siinä Amfor-projektissa sanottiin ja mitä Petri Viglione äsken myös toisti. No niin, se tuli nätisti siinä käytyä läpi, mutta nyt me päästetään ennen kuin me otetaan sitten keskustelua tuossa lopussa, mutta meillä on kaksi kommentaattoria täällä tänään paikalla, joista ensimmäisenä estraadilla astelee EHYTin toiminnanjohtaja Juha Mikkonen. Ja he vähän avaa sitten taas omasta näkökulmastaan, oman työnsä näkökulmasta, tämän kirjan merkitystä. Joo, hei vaan kaikille. Mukava nähdä näin paljon tuttuja. Tässä salissa. Saako tuon koko ruudulle tuon esityksen? No, mutta siitä saa selvää. Eikö niin? Joo. Tota,
Mun nimi on Juha Mikkonen ja olen tämän vuoden toiminut ehkäisevän päätetty ehyttä ryn toiminnanjohtajana. Ja, olen tässä kutsuttuna antamaan kommenttipuheenvuoroa tähän mainioon kirjaan. On ollut ilo lukea tämä kattava teos. Mennäänkö seuraavaan kalvoon? Niin kuin tässä yleiskommenttina, että Näin Suomi juo, teos, joka on täällä tänään julkaistu, on mun nähdäkseni tärkeä teos alkoholihaittoja ehkäisevään pyrkiville toimijoille, koska meidän työn pitäisi perustua niin kuin ajankohtaiseen tietoon ja tutkittuun tietoon siitä, että missä haittoja on eniten, ja meidän missiomme on pyrkiä vähentämään päihteistä ja syntyviä haittoja. Suomessa alkoholi on tietysti ylivoimaisesti suurin ongelmien aiheuttaja. Tässä on niin kuin ansiokas tietopaketti aiheesta, ja etenkin tämän niin kuin tarvekartoituksen kannalta niin meille todella arvokas teos. Ja varmasti ammennettavaa riittää pitkäksi aikaa järjestölle siitä, että miten tätä tietoa hyödynnetään ja miten me meidän omaa toimintaamme tullaan suuntaamaan. Ja tässä lainaus sivulta 258, jos todetaan, että suomalaisessa yhteiskunnassa on kuitenkin ristiriitaisia näkemyksiä siitä, mitkä ovat parhaat keinot vähentää alkoholin käytöstä koituvia haittoja ja kenelle vastuu haittojen ehkäisystä kuuluu. Aika usein tulee tässä alkoholipoliittisessa keskustelussa niin kuin vastaan sellaiset dikotomiat, jopa liialliset dikotomiat, että onko se yksilö, onko se yhteiskunta. Mutta eihän se ole näin, vaan se on ne kaikki, jotka vaikuttavat siihen, että kaikki tekijät. Ja miten me itse niin kuin esimerkiksi EHYTissä ollaan jäsennetty omaa työtämme, meillä on siinä kolme tasoa. Meillä on toisaalta se yksilötaso, siinä voidaan tehdä ennaltaehkäisyä, mutta aika usein kun puhutaan yksilötasosta, niin tietysti mielenkiinnon kohteena on suurkuluttajat ja riskikäyttäjät, joissa ne ongelmat on. Heidän kanssaan ehdottomasti tulee tehdä työtä. Sitten on yhteisötaso. On yhteisötason säätely, on normit, miten me toimitaan sosiaalisissa ympäristöissä, millaiset toimintakulttuurit meillä siellä on, ja ne vaikuttaa meidän sosiaaliseen käytökseen ja kaikkien päihteiden käyttöön. Sitten on toisaalta yhteiskuntataso, ja tässä alkoholitutkimus perinteisesti kansainvälisesti ja Suomessa on suositellut, että tähän tulee kiinnittää huomiota, ja on todettu, että aina kun alkoholin hinta on alentunut, saatavuus on lisääntynyt, niin alkoholin kulutus ja sitä kautta haitat ovat kasvaneet. Näin on niin kuin ollut Suomessa, kun on tehty. Että ei ole tullut sellaista vaihetta tähän mennessä, että näin ei olisi käynyt. Ja mainonta on sitten yksi, niin kuin Maailman terveysjärjestö suosittelee näitä kolmea keinoa, hinta, saatavuus ja mainonta, tässä niin kuin alkoholipoliittisen yhteiskuntatason säätelykeinoin. Ja hypätään tämä yli, siinä on liian pientä pränttiä. Mutta sitten mä lainaan sivulta 267 tätä kirjaa, ja siellä todetaan, että mikäli alkoholipoliittista sääntelyä puretaan markkina- ja kuluttajavapauden nimissä, alkoholin kulutuksen aiheuttamien haittojen ehkäisy on entistä enemmän paitsi kuluttajien itsensä, myös ehkäisemään päihdetyön alkoholimarkkinoiden omavalvonnan ja epävirallisen sosiaalisen säätelyn varassa. Se, mihin niin kuin tällaisen niin kuin ehkäisemään päihdetyön toimijana valitettavan usein törmää, on se, että tässä keskustelussa se on mustavalkoista, ja meille tulee se vaikutelma, että tietyltä taholta näitä kokonaisseurauksia, niin kuin alkoholia, ja sen alkoholia niin kuin aineena ja sen aiheuttamia vaikutuksia ei nähdä kokonaisuutena tai ei haluta nähdä. Ja sitten aika usein tulee myös se tunne, että tämmöiset vältettävissä olevat päihdehaitat, jotka liittyy alkoholiin, on ikään kuin normalisoitu osaksi suomalaista yhteiskuntaa. Tietysti perusteltaan tässä on kyse siitä, että mikä on se hyväksyttävä haittojen taso. Paljon me ollaan haittoja valmiit sietämään. Mutta valitettavaa on se, että tosiaan yksilön vastuuta usein korostetaan ilman yhteisvastuuta. Ja huolimatta siitä, että se on riippuvuutta aiheuttava aine, jonka kielteiset vaikutukset ei tule vain sen yksilön kannettavaksi, vaan koko yhteiskunnan. Jos me ei niitä haittoja nähdä omassa arjessamme, me kuitenkin veronmaksajina niitä maksetaan. Tuossa on yksi taulukko, josta niin kuin sillä tavalla pidän, koska se hahmottaa niin kuin tätä haitat muille näkökulman laajuutta. Et kuinka monella inhimillisen elämän alalla alkoholin aiheuttamat haitat todellisuudessa niin kuin elämässä näkyvät. Ja jos mietitään tätä suuruutta, niin kyse ei ole pienestä asiasta.
Ja just tuossa, kun tämä alkoholilakikeskustelu oli käynnissä, niin otetaan tuosta vaikka yksi nosto, niin puhuin yhden käräjäoikeuden tuomarin kanssa, ja hän sanoi, että hänen keisseistä 90% liittyy jotenkin päihteisiin. Et kuinka niin kun, ja sitten jos miettii sote-järjestelmää, sote-uudistusta, on tarkoitus alentaa kustannuksia, sote-kustannuksia, niin voin kysyä, että kuinka moni on käynyt viikonloppu perjantai-iltaisin tai lauantai-iltaisin päivystyksessä katsomassa, että mikä sieltä niin kuin niitä ihmisiä sinne päivystyksiin tuo. Että näin, mennään eteenpäin. Tuosta voisin puhua pitkäänkin, mutta siis yksi kysymys tietysti, mikä tässä kirjassa vähemmän näkyy, on mun mielestä se, että miten niin kuin päihdepolitiikassa yleensä, tämä ei koske pelkästään alkoholia, tämä koskee myös huumausaineita. Ja itse olen asunut Kanadassa useita vuosia, siellä esimerkiksi nyt on valtio laillistamassa kannabista, ja siellä on ollut pitkä vääntö siitä, että hoitaako kannabiksen jakelun julkinen järjestelmä, julkinen monopoli, vai onko se niin kuin markkinaehtoista myyntiä, jos on paljon pieniä tuottajia ja paljon myynnin edistämistä jne. Ja päihdepolitiikassa tämä markkinaintressien, erittäin vahvojen markkinaintressien hallinta on yksi keskeisimpiä kysymyksiä, josta toivoisi niin kuin tavallaan analyysejä enemmän myös tutkijoilta. Tässä esimerkiksi Kanadassa niin alkoholiteollisuus, alkoholiyhtiöt ovat ostaneet niin kuin kannabisosakkeita ja panostaneet sinne. Hirveät tuotto-odotukset. Sitten kun tämä asia tapahtuu, menee eteenpäin, näillä elinkeinon edustajilla on vahva intressi myös lobata niin lainsäädännön muutosta muualla, koska heillä on niin kuin siinä tuotto-odotukset pelissä. Et sen takia tästä minusta niin kuin globaalisti tulee niin kuin iso kysymys päihdepolitiikassa. Ehkäisevästä päihdetyöstä me... Jos meillä on rakenteita, jos meillä on resursseja, eikä meillä ole niin kuin toimivia malleja ja sisältöjä, niin työtä on vaikea tehdä. Että nämä asiat pitäisi saada kuntoon. Että jos sote-maakuntauudistus tulee, niin paikallistasolla maakunnissa kunnissa on rakenteet päihdehaittojen ehkäisylle. Ja siellä on myös resursseja tähän työhön. Ja sitten siellä on semmoisia malleja ja sisältöjä, joista on jotain näyttöä niiden vaikuttavuudesta. Eli oikeita asioita oikeille kohderyhmille oikea aika oikealla tavalla. Ei ole yhtä oikeaa tapaa. Ja se vastakkainasettelu yksilö, yhteiskunta, yhteisö, pitäisi lopettaa, vaan niin kuin tehdä sitä työtä monipuolisesti eri tasoilla. Ja sitä kautta voidaan päästä vähäisempiin haittoihin. Jos minulla on vielä muutama minuutti aikaa, niin täällä oli keskustelua aamupäivällä tuosta Helsingin Sanomien pääkirjoituksesta, ja mä halusin niin kuin sitä käyttää tilaisuuden, että muutaman minuutin sitä kommentoin tässä. Siinähän kirjoitettiin, että jollain tavalla tämä alkoholipolitiikan kaava että vuotaisi, että saatavuuden ja kulutuksen yhteys olisi nyt katkennut. Ja nyt se on todistettu, kun alkoholilaki on ollut muutaman kuukauden voimassa. Mutta siinä oli mun nähdäkseni ihan niin kuin virheellistä tietoa myös niin kuin meidän alkoholin myyntitilastoista. Että jos katsoo Valviran myyntitilastoja, jotka on nyt ollut verkossa, jos ei nyt ole tullut tänään uusia, niin tammi-toukokuun ajalta. Ja jos katsoo ne tilastot, niin oikeastaan tällä niin kuin alkuvuoden aikana Suomessa on myyty enemmän alkoholia samalla ajanjaksolla kuin viime vuonna. Ja etenkin toukokuussa, siis tässä on ollut alkuvuosi ollut aika matalaa, veroja korotettiin vuoden alusta ja on laskettu, että sen niin kuin hinnoissa näkyisi ehkä noin 5%, ja totta kai se vaikuttaa sitten jossain määrin kulutukseen, tämä veronkorotus. Ja sitten on mennyt kauan ennen kuin kauppoihin on tullut näitä vahvempia oluita, tuotteita. Päivittäistavarakauppa myös itse ennusti, että nelosoluen ja lonkeroiden hinta laskee -40%. Tätä ei ole tapahtunut, kaupat eivät ole lähteneet tähän kilpailuun. Tämän ennustuksen teki taloustutkimus ja päivittäistavarakauppa. Ja totta kai THL niin kuin omassa ennusteessa hinta on ollut se yksi komponentti, että on oletettu, että hinta laskee, mutta mä en tiedä, että THL:n asiantuntemus ei varmaan ole siinä, että he arvioivat niin kuin tämmöisten kulutus- ja alkoholituotteiden hintoja siellä niin kuin kaupan hyllyissä. Mutta joka tapauksessa toukokuussa siis alkoholin myynti on kasvanut 10,7% mitattuna 100% alkoholissa. Ja tämä tekee sen, että koko vuosi itse asiassa näissä tilastoissa on 0,7% plussalla. Siitä huolimatta, että alkoholiveroa korotettiin ja sitä tietysti tässä korotetaan lisää. Et pitäisi katsoa se niin kuin kokonaiskuva. Näitä ei tuossa Hesarin kirjoituksessa ei tuotu esille. Ja
ehkä viimeisenä asiana se, että kyllä niin kuin ehkäisevää päihdetyötä tekevien järjestöjen parissa on havaittu ja julkisestikin voidaan lukea, että kaupan alla hirveästi lobbaa sitä, että alkoholimarkkinat vapautettaisiin Suomessa. Sillä perusteella, että näin olisi käynyt, että enää ei saatavuus ja kulutus ja haitat olisi linjassa. Mutta tämä, mitä tämä tarkoittaisi käytännössä, että jos esimerkiksi viinit vapautettaisiin, niin se tarkoittaisi koko alkoholimarkkinoiden vapauttamista, koska ei Suomessa niin kuin valtion alkoholiyhtiö voi pysyä väkevien alkoholijuomien myyntikanavana. Sillä ei ole EU-oikeudellisesti eikä taloudellisesti niin kuin perusteita, että näin olisi. Eli käytännössä uskottavin skenaario olisi se, että päivittäistavarakauppa omalla logistiikallaan tämmöisen keskittyneen kaupan kolmen kauppaketjun maassa hoitaisi myös alkoholijuomien jakelu. Ja sillä ei voi olla niin kuin vaikutusta merkittävään niin haittojen kasvuun tämmöisellä saatavuuden lisääntymisellä. Et nyt on 3,5 alkoa, niin sitten voisi potentiaalisesti olla yli 5000 myymälää. Ja sitten mikä tässä on tärkeä näkökohta, niin kyselytutkimusten mukaan muun muassa alkoholipoliittisessa mielipiteet kyselyssä, niin 85% suomalaisista ei halua väkeviä alkoholijuomia kauppoihin, ruokakauppoihin. Eli eivät haluaisi nähdä koskenkorvaa ruokakaupassa. Mutta tässä voidaan niin kuin tällä viiniasialla niin päätyä siihen tilanteeseen. Olisi hyvä kääntää katsetta ehkä Ruotsiin, jossa siis myöskään niin kuin panimoteollisuus ja niin kuin alkoholielinkeinon edustajat eivät kannata niin kuin systembolagetin romuttamista. Mutta Suomessa sitten ehkä tämä niin kuin taloudelliset tietyt intressit niin kuin menee sen edelle, tämän kansanterveyden hyvinvoinnin edelle tässä asiassa. Ihan viimeinen asia siitä Hesarin kirjoituksesta, missä sanottiin lopussa, että huomiota pitäisi kiinnittää ongelmakäyttäjiin. Musta se on niin kuin kaikkein huolestuttavin, niin kuin lopulta kaikkein huolestuttavin asia siinä, koska sen toivoisi olevan historiaa. Todellisuudessa ongelmien ennaltaehkäisy on niin kuin taloudellisesti ja inhimillisesti paljon parempi asia kuin näiden niin kuin jo sairastuneiden alkoholiriippuvaisten hoitaminen. Ehdottomasti. Et kyllä niin kuin sanon, että oli mielenkiintoinen kirjoitus ja lopetan tähän. Kiitos. Kiitos Juha. Otetaan tähän saman tien perään Ani Kellomäki, kirjailija, ja hänen kommenttinsa tulee nyt ehkä sitten enemmän siihen alkoholihaittapuoleen ja niihin kosteusvaurioihin. Ole hyvä. Kumman haluat? Toimiiko? Kuuletteko sinne taakse myöskin? Hei vaan kaikille. Tämä on vähän erilainen puheenvuoro, koska mä oon kyllä valtiotieteilijä, mutta mä en ole tutkija. Ja mä työskentelen nykyään enemmän ja enemmän päihdeaiheiden parissa, mutta mä en ole päihteiden alan työntekijä. Mä oon toimittaja ja tietokirjailija ja sillä tavalla tiedosta riippuvainen. Ja sen takia mä haluaisin tämän puheenvuoron jakaa kahteen osaan, joista toinen on ehkä tiedon ylistys ja toinen on tärpit tästä kirjasta. Tämä on vähän hassun alhaalla tämä pöytä täällä, että älkää ihmetelkö, kun mä pälyilen tänne alas. Mulla ei ole mitään tämmöisiä, koska mä en osaa käyttää niitä. Mulla on käynyt hirveän hyvä tuuri, nimittäin mä oon suorastaan melkoisessa kiitollisuuden velassa tätä laitosta kohtaan. Ja siksi on erityisen kiva olla kommentoimassa tätä julkaisua tänään. Kun mä 2017 julkaisin kosteusvaurioita, kasvukertomuksia, pullonjuurelta kirjan, niin just sen teon aikaan tässä laitoksessa ilmestyi Sukupolvien sillat ja kasvamisen karikot -teos. Ja se tuli kuin tilauksesta. Se toimi loistavana lähteenä. Ja nyt kun mä parhaillaan kirjoitan uutta alkoholiaiheista tietokirjaa, niin mä oon ollut tosi hyvilläni saadessani näin valtavan tuoreen, kattavan, hienon lähteen. Ja mä oon saanut tutustua tähän tässä kesän aikana juuri kiihkeimmän kirjoituksen aikaan. Ja se on vastannut lukuisiin kysymyksiin. On nimittäin todellista luksusta, että on saatavilla perusteellista, tarkkaa, pitkällä aikavälillä toteutettua kotimaista tutkimusta lähdeaineistoksi. Tämä on aika vaikeaa ja konstikasta aikaa toimittajille ja tietokirjailijoille. Ja ihan varmasti myös tutkimukselle, koska faktatieto ei ole kovassa huudossa.
Sille on tarjolla paljon aika äänekästä kilpailua ja suoranaista helppoheikkihommaa. Sosiaalinen media on tasa-arvostanut tietoa ja tietolähteitä monien ihmisten silmissä ja liikkeellä on kaikenlaista höpöä, jonka sekaan oikea tutkimustieto sit helposti hukkuu. Ja alkoholi on tietysti aiheena erityisen mielenkiintoinen ja riskissä tästä vinkkelistä, koska se sisältää niin paljon erilaisia tunnelatauksia. On paljon kivempi jakaa somessa nopeita juttuja punaviinin laihduttavista vaikutuksista, kun eritellä sitä, minkälaisia pitkäaikaisvaikutuksia alkoholin käytön trendeillä on. Toisella saa merkittävästi enemmän peukkuja, lööppejä ja ystäviä. Ja on paljon muodikkaampaa kauhistella ja hehkuttaa kuin tarkastella ja todeta. Mutta on eri asia haluta, että joku asia on totta, kuin tietää, mikä on totta. Ja tosi tiedon monelta kantilta tarkastellun tutkimuksen merkitys on aina ollut suuri, mutta mä ajattelen, että se on erityisen suuri tässä ajassa, jossa tätä kilpailua on näin paljon. Ja se, että voi kirjailijana luottaa lähteeseensä ja uskaltaa seistä sen takana, kun kysytään tiukkoja kysymyksiä, on kullanarvosta, korvaamatonta uskoisin. Ja koska sitä mutua on paljon, niin tukevaakin tietoa tarvitaan. Sen lisäksi alkoholista on tarjolla paljon sinänsä tosi tarpeellista, mutta myöskin vähän vaikeasti konkretisoituvaa puhetta. Ja esimerkiksi mun kirjoissa on tutkimustiedon lisäksi paljon haastatteluaineistoa. Ja siihen täytyy aina suhtautua omanlaisellansa kriittisyydellä, koska ihmisten kokemukset on aina niitä ihmisten kokemuksia. Ja ne ei ole sellaisenaan yleistettäviä tiedoksi, vaikka ne onkin arvokkaita ja tärkeitä. Sen rinnalle on välttämätöntä nostaa laajaa otantaa, punnittua dataa ja tarkkaa analysointia. Sellaista, jos osataan kertoa täsmällisesti just tämän maan tilanteesta nyt suhteessa menneeseen ja tehdä luotausta myös tuleviin näkymiin. Nyt mä haluaisin nostaa esiin muutaman mua erityisesti kiinnostaneen teeman tästä päivän juhlakalusta. Se mun ensimmäinen tietokirja käsitteli kosteissa oloissa kasvaneita ihmisiä ja kodeissa tapahtuvaa liikajuomista. Ja sen kysymyksen kannalta Näin Suomi juo on tosi mielenkiintoista luettavaa ja aika lohdullistakin. Me kulutetaan edelleen paljon alkoholia, mutta muutosta on tapahtunut, niin kuin tänään on nähty. Se on ollut aika myönteistä ja se näkyy hyvin esimerkiksi lapsiperheiden alkoholiasenteissa, jotka on nyt paljon tiukempia kuin aikaisemmin ja monissa perheissä eletään entistä keskustelevaisempaa arkea. Se tietää meille hyvää. Näin Suomi juo -kirjassa mua kiinnosti erityisesti se, millä tavalla alkoholiasenteet perheissä on muuttunut vuosien saatossa. Ja musta on erittäin mielenkiintoista, että meillä elää nyt yhtä aikaa perheissä nuoria, jotka on entistä vähemmän kiinnostuneita. Monia sellaisia nuoria ei tietenkään koske kaikkia heitä alkoholista. Ja sitten ikäluokkia, jotka on juonut aika paljon aina ja jatkaa sitä. Ja sitten vielä isovanhempia, jotka juo enemmän kuin mitä on aikoihin juotu. Se tietää monia aika mielenkiintoisia kohtaamisia, varmasti jännittäviä keskusteluja ja ihan varmasti myös yhteentörmäyksiä ja kulttuurista kolisteluakin. Mä odotankin jo sitä seuraavaa juomatapatutkimusta sitten, että me nähdään minkälaiseksi tämä nuorten juominen ja perheasenteet on tässä sitten seuraavassa vaiheessa muuttumassa. Tämä mun tekeillä oleva tietokirja taas käsittelee sitten koko väestön alkoholikäyttöä. Ei vaan ongelmien näkökulmasta, vaan yleisten asenteiden kannalta tarkasteltuna. Ja mä pohdin siinä tulevassa kirjassa siitä, minkälaista on kasvaa niin voimakkaiden alkoholiasenteiden äärellä länsimaisessa hyvin alkoholimyönteisessä kulttuurissa. Ja millä tavoin on mahdollista tehdä omia itsenäisiä juomaratkaisuja esimerkiksi lisääntyvän markkinapuheen ja erilaisten someilmiöiden ristialkossa. Ja on ollut tosi kiinnostava tarkastella puheissa esiintyviä uskomuksia ja olettamuksia nyt aivan tuoreen faktatiedon valossa. Ja mua kiehtoo esimerkiksi se ristiriita, joka piilee nyt vaikka arjessa juodun viinin määrän ja vastaavan markkinamielikuvien välillä. Samoin kuin tieto siitä, miten paljon todellista kohtuullisemmaksi omaa alkoholin käyttöä voidaan arvioida. Niin kuin tuossa puhuttiin, suurkuluttajista 58% ja usein humalaa juovista 81% vielä pitää itseään kohtuukäyttäjinä. Just tämä mielikuvamaailma on semmoista hetteikköä, jonka äärellä navigoimiseen tarvitaan kättä pitempää tutkimuksen taholta. Muuten ne mielikuvat pääsee villiintymään ja peukutukset ja jaot lisääntymään. Kirjassa on tietysti valtava määrä myös tosi kiinnostavia muita lukuja, ja mä en pidä yhtään vähäisenä myöskin ihan sitä, että me tiedetään, kuinka paljon ne kaikki muut juo,
ja siitä kysellään tuolla aika paljon, kun mä kierrän puhumassa alkoholista. Ja mä uskon, että se on tärkeä tieto, että ihmiset voi tehdä oikeita ratkaisuja tietoon perustuen. Me ei hirveästi puhuta siitä, kuinka paljon mä juon ja kuinka paljon sä juot, koska se on niin hirveän latautunut aihe. Mutta nyt meillä on mustaa valkoisella. Ja siinä on helppo suhteuttaa sitä omaa käyttäytymistä ja ehkä, jos niin haluaa, tehdä myöskin ratkaisuja erilaisiin suuntiin. Ja mä haluankin kiittää tätä laitosta ja erityisesti tämän tuoreen julkaisun tekijöitä siitä, että vaikka ajat ei ole tutkimukselle helpot eikä taloudelliset resurssit runsaat, niin te olette jaksanut penkoa ja tarkastella ja analysoida ja seuloa meidän kaikkien käyttöön luotettavaa tietoa tästä hankalasta, mutta oleellisesta aiheesta. Kiitos. Onko Anille tai Juhalle nyt kysymyksiä suoraan heidän puheenvuoroihinsa liittyen? Siellä on yksi käsi pystyssä. Joo, Mika Aramis taas. Juhalta tuli todella hyvä pointti ja kiitos tästä puheenvuorosta myöskin tästä edellisestä. Niin, eli ihan puhtaasti tämän aineen ominaisuudesta olisi hyvä lähteä liikkeelle, että alkoholi on keskushermoston myrkkyliuotin aine meidän rasvaliukoiseen solukkoon, jolla ei ole niin kuin terveyspotentiaalia ja voitaisiin miettiä, ja jos se tuotaisiin nyt niin kuin faktisesti markkinoille, niin sehän ei pääsisi missään nimessä niin kuin terveydelle haitallisena aineena läpikään. Näissä kiitos myöskin todella hyvästä tutkimustiedosta, mutta tämä näyttäytyy just tässä populaatiotasolla, niin kuin, että Amerikan intiaaneilla vuosituhannen jälkeen niin genetiikan tutkimuksia, silloin kun luin genetiikkaa ja holistista sairauskäsitystä, riippuvuussairauksia, niin 3 riskipopulaatio aina määriteltiin per päihde yhdessä jenkkitutkimuksessa, niin siellä oli alkoholismin suhteen nuo Amerikan intiaanit, sitten oli Irlannin katoliset ja skandinaavit. Näihin kuolinsyytilastoihin, kun ei ymmärretä tätä sairautta, tämä on just niin kuin voisi verrata kakkostyypin diabetekseen, että epigeneettisissä muutoksissa ja elimistömuutoksissa niin hermoston täytyy sopeutua siihen, ja riippuvuussairaudet johtaa ennenaikaiseen kuolemaan hoitamattomana, että niitä ei enää sitten Juhan mainitsema ennaltaehkäisevyys tavoita, vaan vaikuttava päihdehoito. Ja se, mikä tässä oli justiin toi Islanti. Islannissa oli vuosituhannen jälkeen nimenomaan päihdehoitojärjestelmän, päihdeymmärryksen jälkeen takia 20 kertaa pienempi alkoholikuolleisuus kuin Suomessa. Ja Ruotsissa ja Norjassa on, taitaa olla 8 kertaa pienempi, johtuen juuri tästä sairausymmärryksestä, mitä meillä Suomessa ei ole. Tanskassa on yhtä huono kuin Suomessa. Kiitos. Kiitoksia. Siellä on seuraava kysymys tai kommentti. Joo, ihan lyhyt kommentti. Toimiko tämä? Tämä toimii, joo. Hyvä. Viime syyskauden hallitseva juttu oli tämä poliittinen keskustelu, ja kansakunta tempautui siihen mukaan. Se oli kuin urheilukilpailu. Sellainen 50-50 tilanne oli koko aika niin kuin läsnä, ja se teki sen kiinnostavaksi. No joo. Kansakunta seurasi sitä alkoholikeskustelua jännitysnäytelmänä, ja se oli aivan kuin urheilukilpailu, se oli tämä 50-50 tilanne. Ja sen ansiosta niin kuin tutkijat ja Suomen syöpäyhdistys saivat niin kuin, ja ehytjärjestökin saivat niin kuin tilaa puheenvuoroille, ja naistenlehdet ja terveyslehdet ja jopa Helsingin Sanomat avautuivat. Ne oli hienoja juttuja. Ja sitten siitä tulikin sillä tavalla, että se oli 3-4 kansanedustajasta kiinni niin, että taistelu hävittiin. Mutta siinä kuitenkin luotiin minusta hyvät lähtökohdat, kansakunta heräsi kuuntelemaan, ja se saattaa olla yksi vaikutus siitä, että se suuri ryntäys niin kuin kauppoihin ei toteutunutkaan. Ja minusta tuo on ihan hyvät lähtökohdat jatkotyöskentelylle, ja se ei ollut turha se kahina syksyllä, ja tämä kahina jatkuu
Ja siinä kyllä on niin vahvat argumentit, että kyllä siinä pärjätään. Kiitoksia. Mennään suoraan siihen taakse. Juhalle kysymys, niin kun nyt on vaalit tulossa ja näytit dian, jossa 85% kansasta oli sitä mieltä, että viinoja ei pidä päästää ruokakauppoihin ja päivittäistavarakauppoihin, mutta se prosentti, joka ymmärtää sen, että Alko menettää monopolinsa, jos viini päästetään, niin se onkin paljon pienempi. Niin miten saadaan kansan tietoisuuteen ja päättäjien, joita Arkadianmäen äänestetään, niin tietoisuuden ja käsityksen se, että Alkon monopoli on säilytettävä. Raittioiden ystävät ei ole ensimmäisen 160 vuoden aikana ollut Alkon kannalla, mutta nyt se on vahvasti Alkon kannalla. Joo, kiitos. Näin varmasti on, että 50% tässä alkoholipoliittiset mielipiteet kyselyssä sanoo, että voisivat haluta viinit sinne ruokakauppaan, mutta sitten 85% sanoo, että ei halua väkeviä juomia. Mutta tavallaan tämä ymmärrys tästä koskee myös kansanedustajatasoa, että jonkun kansanedustajan kanssa puhuin, niin hän sanoi, että hän halusi, kyllä ne viinit voisi sinne tuoda, mutta kyllä hän alkoi kannattaa, että ei sille saa mitään tehdä. Niin mutta se ei ole niin kuin taloudellisesti eikä poliittisesti mahdollista. Ehkä tässä niin kuin on tärkeää se tuoda esiin, esimerkiksi ehyt ei sinänsä niin kuin ole Alkoa vastaan eikä kannata Alkoa. Me nähdään, että se on vain instrumentti, se on väline siihen, että alkoholin saatavuus pysyy semmoisella tasolla, että haitat ei kasvaisi. Ja se on haittojen vähentämisen väline, mutta se ei itsessään niin kuin ole. Musta niin kuin Alko on fiksu sosiaalinen innovaatio, jolla pystytään vähentämään haittoja, koska en mä näe, että päihteiden myynnin tarvii olla markkinaehtoisen myynnin ja myynnin edistämisen piirissä, koska puhutaan yksinomaan kuitenkin aineista, jotka aiheuttaa käyttäjälle itselle ja monille ulkopuolisille paljon haittaa. Kiitos. Sitten täältä tulee kysymys. Ari Tuominkoski, Diakonin Lappeenrannasta, teen siellä päihdetyötä ja miettinyt monesti, että aika niin kuin laajasta laitaa tempovaa tämä keskustelu on ollut ja nimenomaan sitä, että ne ongelmakäyttäjät on nostettu keskiöön eikä kannettu huolta niistä, jotka keitkuu siinä arkiselviämisen ja suurten haittojen ja riskien kulmalla, joka sitten, jos ei tiedosteta asioita, niin kääntyy sinne ongelmapuoleksi. Ja jotenkin niin kuin tässä vastuukysymys ja vapauskysymyksessä, niin se vapaus on voittanut, vastuu on unohtanut. Ja aina kysyykin sitä, että kenellä se vastuu on siinä, että jos kehkeytyy riippuvuus, niin voiko yksilö siinä mitään valita? Et jotenkin ollaan huolissaan oltu se, että nähdään se mureneminen siitä yhteisestä vastuusta toisen ihmisen kohdalle. Et siinä valtaa se ajatus, että kaikkea pitäisi saada aina ja joka paikasta ja milloin vaan, mutta eihän se vastuulliseen kulutukseen tarvitse sitä, että kaikki on niin kun kello ympäri saatavissa. No kaupaintressi se tietysti voi olla, en tiedä, se ei varmaan kyllä meidän varallisuutta hankkia mitään kyllä siinä suhteessa lisää sinne kaupasuuntaan. Mutta se, mitä ajattelin kysästä, kun aikanaan olin opiskeluun liittyen Espanjassa harjoittelemassa ja siellä oli kaikki mahdollinen kaupassa, mitä ihminen voi niin kuin kuvitella. Vuonna 1994-1995 taisi olla se kuvio. Ja kuitenkin on se mielikuva, että siellä suomalaiset haltioitu siitä, että kaikki on käden ulottuvilla ja näkyy sitten myöskin ne haitat. Niin sitten kun puhutaan siitä eurooppalaistumisesta, niin minulla on kyllä sellainen mielikuva, että ei siinä runsaassa 20 vuodessa ne suomalaiset, jotka siellä Espanjan aurinkorannikolla on ollut, niin ei ole eurooppalaistunut yhtään sen enempää. Ne haitat olisi vähentynyt. Et niin kuin, tällaisesta olisi kiva kuulla, että onko siitä niin kuin oikeaa näyttöä, että se eurooppalaistuminen olisi jossain tapahtunut. Espanjassa sitä en ole valitettavasti nähnyt.
No, Pia. Voisin tuosta vähän kommentoida, että se on hirveän vaikeaa tämä kyllä, että miten niin kuin toisen kulttuurin tämän hetken tilanteesta niin voidaan vetää johtopäätöksiä tänne. Että se on ehdottomasti niin kuin liian yksinkertaista ajatella, että Italiassa tai Espanjassa tai jossain muualla on joku sääntö eri tavalla. No sitten jos me muutetaan se sääntö sellaiseksi, niin sitten mekin ollaan niin kuin ne. Ja missään tapauksessahan se ei ole niin kuin näin yksinkertaista, koska kulttuurit on niin kuin hirveän syviä asioita. Niin kuin on erilaiset 1000-vuotiset perinteet, ja me ei saada niitä 1000-vuotisia perinteitä sillä, että me muutetaan joku sääntö. Ja niin kuin just kun ihmiset ajattelee, että no, jos me vapautetaan niin kuin jossain Etelä-Euroopassa, niin sit meidän kulttuuri menisi niin kuin vähän samantyyppiseksi, niin voidaan myös ajatella, että Puolassa ja Virossa ja monessa siellä Itä-Euroopan maassa, siellä on just niin vapaata. Ja siellä on ihan hirveästi paljon vielä enemmän haittoja kuin meillä. Et meistähän voi tulla niin kuin ne, eikä niin kuin italialaiset. Et ei niin kuin musta, niin kuin tämmöset kumpaankaan suuntaan niin kuin vertailut on vähän vaikeita. Että, niin kuin tutkimuksessa ajatellaan, että paras tieto siitä, että mitä ehkä voisi tapahtua, jos niin kuin tehdään muutoksia, on, että katsotaan, että missä muualla on tehty jotain vastaavia muutoksia, joko siihen samaan suuntaan tai päinvastaiseen suuntaan, ja mitä siitä on seurannut. Ja yleensä nämä tutkimustulokset kertoo, että vapauttaminen liittyy kulutuksen kasvuun, sitä myötä haittojen kasvuun, ja kiristykset taas päinvastoin. Nyt täältä saadaan. Joo. Nyt alkaa keskustelu. Nyt voi. Avaan ovet keskustelulle. Lasse Murto. Joo, Lasse Murto. Tuossa kun lähditte liikkeelle tänään tästä, tämähän on ollut tällaista tiedollista ilotulitusta ja näin seniorilla on ollut hieman vaikeuksia ikään kuin sulattaa kaikkea. Mä muistan näitä seminaareja jo sieltä vuodesta 1968 olen silloin istunut ensimmäisen kerran näissä ja sen jälkeen lähes kaikissa. Suomalainen juominen on todella dramaattisesti muuttunut sinä aikana, mutta myöskin nämä seminaarit ovat muuttuneet. Silloin käytettiin 1,5–45 minuutin puheenvuoroja ja paikalla olleet nuoret ja myös seniorit jotenkin jaksoivat ehkä sitten pysyä tai pystyivät pysymään mukana. Nyt on ollut vaikeuksia. Huomaa siitä huolimatta etupäässä nämä kommentoijat, jotka tämä yleisöstä nousseet, ovat olleet senioreja, alkoholitutkimuksen senioreja. He ovat kaikkein valpaammin pystyneet nyt sitten ilmeisesti seuraamaan. Minä tarvitsen tuon kirjan ennen kuin mä pystyn kommentoimaan. Mutta minulla on se yksi iso kysymys siis. Täällä viitattiin tuohon Hesariin ja täällä on muutama kommentti liittynyt siihen kysymykseen, että koska suomalaiset alkoholitutkijat ovat valmiita tarkistamaan tätä isoa paradigmaa, tätä kokonaiskulutusta. Teoriaa, että mitä näyttöä sitten ikään kuin tarvitaan lisää, jotta mä nyt sanon me. Olen itse myös vannonut kokonaiskulutusteorian suhteen ja en ole sallinut sen kyseenalaistamista, mutta siis olisi tämä nyt Pialle ehkä sitten näin kokonaisuuteen, että onko meillä nyt sitten kuitenkin pakko myöntää, että on merkkejä siitä, että tämä juominen, suomalainen juominen on sillä tavalla muuttunut, että myöskin tämän ison paradigman ikään kuin tarkistaminen tai mitä verbiä nyt käyttäisi, se on ikään kuin tässä nyt edessä. Aika vähän sieltä alkoholitutkijoiden puolelta on ollut nyt yksittäisiä niitä tutkijoita, jotka ovat nousseet sitä ikään kuin kyseenalaistamaan, mutta sen sijaan Hesarin artikkelit ja muutama muu mediassa ollut kommentti on hakenut vähän tätä samaa. Mä olen ihaillut sitä, että te olette pysyneet itse
siis itsetietoisina ammattilaisina ja vastanneet, että vielä ei ole niin kuin tämmöisen uuden ikään kuin analyysin aika, ja tämä on varmasti niin kuin järkevää. Mutta jos tässä piirissä sanotte, niin onko tässä kuitenkin niin kuin tapahtumassa jotain sellaista, että vanha paradigma, johon me olemme suurimmaksi osaksi tutkijoina luottaneet, se on nyt tässä kyseenalaistettu. Tämä ehkä pialle, nyt kaikki voivat tietää. Jos mä aloitan, niin mun mielestä oikeasti on liian varhaista varsinkaan niin kuin paradigmamuutoksia niin kuin lähteä vetämään siitä johtopäätöksiä. Niin kuin on käynyt ilmi, niin eihän silloin keväällä, siis se nähtiin, että välittömiä isoja vaikutuksia kulutukseen ei ollut. Mutta mitä siitä voidaan päätellä, että ei ollut välittömiä? Se ei välttämättä tarkoita sitä, etteikö olisi vähän hitaampia, koska just silloin keväällä ei ollut ne valikoimat vielä täydessä mitassa, ei ollut hintakilpailua. Ja sitten täytyy analysoida niitä niin kuin tavallaan, koska kun ollaan ajateltu, että mikä se vaikutus olisi silloin ennakkoon, niin siinä oli tietyt mekanismit, mitä ajateltiin, että mihin tämä lakimuutos voisi vaikuttaa. Että siellä oli se hinta. Siellä oli ihan tämä niin kuin fyysinen kauppojen lukumäärä. Sitten oli kauppojen myynnin edistäminen ja muita tällaisia. Esimerkiksi kauppojen myynnin edistämisestä, niin se mitä on erityisesti edistetty, niin on ollut lonkerot. Ja niiden myynti on kasvanut huomattavasti. Sen sijaan joku tuttu just huomautti, että ne vahvat oluethan on ollut siellä vähän niin kuin piilotettuna siellä hyllyssä. Niitä ei ole hirveästi myynnin edistetty. Niin kuin tämmöisiä täytyy yrittää avata. Ensinnäkin, että kun kulutus on ollut 2008 vuodesta alenevassa, että siinä on ollut aleneva trendi, niin mitä sille trendille käy? Et jatkaako se laskuaan vai onko niin, että se kääntyy niin kuin tammi-toukokuun luvut näyttäisi, että se mahdollisesti tasaantuisi? Tai sitten jos tulee hintakilpailua, kääntyykö se nousuun tai tasaantuuko se niin kuin pidemmällä aikavälillä vai jatkaako se laskuaan? Niin tämä on vielä oikeasti avoin kysymys. Ja sitten vielä täytyy niin kuin miettiä sitä, että mitä niille mekanismeille tapahtuu. Kun ennustettiin -40% hintoihin, jos sitä ei käynytkään, niin silloinhan ne tavallaan selittää sitä. Ja silloin tarvii enemmän hienosäätää kuin heittää paradigma romukoppaan. Ja sitten just se, että mitä siitä sitten voidaan ajatella, kun monet haluaa miettiä just sitä, että miten ne mahdolliset, joka tapauksessa varmaan on edessä keskustelu just monopolin asemasta. Niin mä oon itse ajatellut, että on vähän niin kuin se, että tutkijat ennakkoon varoitti, että älkää menkö heikoille jäille, kun niin kuin oli kysymys, että voiko mennä 10 metriä rannasta heikoille jäille. Mentiin heikoille jäille, sitten siellä on oltu, eikä olla tivuttu sieltä heikoista jäistä alas 10 metrin päässä rannasta. No sitten, voidaanko me tästä vetää se johtopäätös, että nyt voidaan mennä 100 metriä eteenpäin sinne merelle, ja eikä käy mitään. Niin mun mielestä niin kuin täytyy siinä olla hyvin varovainen, että niinku semmoisia isoja johtopäätöksiä tehdään. Et täytyy ensin analysoida, että mistä on kysymys, ja sitten miettiä, että mitkä ne oikeat niinku johtopäätökset on suhteessa paradigmoihin ja tuleviin suosituksiin. Haluatko joku jatkaa? Voiko joku täydentää tätä harvinaisen selkeää vastausta? Kyllä. Vielä onko kysymyksiä herännyt tässä? No niin, nyt mä annan ensin tänne odota hetki, mä annan tänne uusi naama. Annetaan uudelle naamalle kysymys ensin. Yes, kiitos. Hei, mä olen Jenni Laaris Tampereen yliopistosta, alkoholihistorian tutkija itse. Ja kiitos tästä valtavan hienosta juomatapatutkimuksesta. Tässä on varmasti paljon semmoista dataa, jonka läpikäymiseen ja miettimiseen ja pohtimiseen menee aikaa, ja siitä riittää pitkäksi aikaa ammennettavaa. Mä vilkasin lyhyesti tuo sisällysluettelua, niin siellä näyttää olevan myös vähän näistä niin kuin juomisen syistä ja merkityksistä, joka liittyy taas paljon tähän liitännäisongelmiin ja myös muihin päihteiden käyttöön ja moneen muuhun tämmöisiin asioihin. Et sitä mä jäin tässä pohtimaan, että tässä aika paljon nyt seminaarin aikana tuli
tuli sitä, että miten Suomi juo, ja tavallaan pohdin, että miten siitä päästäisiin siihen kysymykseen, miksi juodaan. Et sehän mun nähdäkseni olisi se aika oleellinen osa siinä, että miten voidaan ehkäistä, vähentää, kontrolloida ja muuta. Että nimenomaan puututtaisiin ei niinkään siihen itse alkoholin käyttöön, vaan niihin syihin, mitä siellä takana ja välissä ja sivussa ja limittyneenä kenties mahdollisesti on. Niin haluaisin ehkä näistä kuulla vähän lisää näkemyksiä. Kiitos. Kuka ottaa koppia miksi kysymyksestä? Nyt. Joo, nyt kuuluu. No niin, kiitos kysymyksestä. Joo, juomatapatutkimus 2016 oli ensimmäistä kertaa kysymyspatteri, jossa vähän raapastiin tästä aiheesta. Eli siinä oli tällainen kansainvälisesti käytetty motiivikyselypatteri, missä oli erilaisia syitä esitetty, mahdollisia syitä alkoholin käytölle, ja sitten siihen pystyttiin vastaajat vastasivat, että kuvasiko se hyvin vai huonosti heidän alkoholin käyttöään. Tämä on tosiaan ihan ensimmäinen artikkeli yleensäkin niin kuin Suomen mittakaavassa, että tätä aihetta on pohdittu aika vähän, ja se on suuri kysymys. Ja vastaukset, mitä sitten saatiin, niin liittyi siihen, että suurin osa juomisesta liittyy sosiaalisiin syihin. Eli se tulee ihmisten kanssa käymisestä tilanteista, joihin alkoholi kuuluu, ja se on vain sitä kulttuurista olemista. Mutta sitten kun me eriteltiin niitä motiiveja sen suhteen, että kuinka paljon vastaaja käyttää alkoholia, niin siinä alettiin näkemään sitä hajontaa, että ne alkoholin käyttäjät, joilla on jo riskit koholla, niin heillä itse asiassa löytyy aika paljon syitä. Eli mitä enemmän sä juot alkoholia, sen enemmän sä voit esittää syitä sen alkoholin juomiselle. Se on vähän tämmöinen munakana ongelma, eikä tässä artikkelissa päästy sen pitemmälle, mutta se joka tapauksessa tuli todistaneeksi sen, että niitä syitä kyllä keksitään, kun niille on tarve. Ja kohtuukäyttäjät esiintyi siinä sillä tavalla poikkeuksellisena ryhmänä, että heille nimenomaan ne sosiaaliset syyt oli oikeastaan se ainut tärkeä syy käyttää alkoholia. Sitten nämä muut syyt, että sä tulet päihtyneeksi tai lievität ahdistusta tai mitä muita sinne kysyttiinkään, niin nämä ei niin kuin korostuneet oikeastaan lainkaan kohtuukäyttäjillä. Eli siinä saatiin jotain vinkkiä siihen, että millaiset syyt korostuu sitä mukaan, kun alkoholin käyttö kasvaa, niin tutustukaa artikkeliin siinä. Tässä pieni mainos siitä. Pieni mainos. Kiitos. Haluatko Katariina täydentää vielä? Joo. Mä tuosta Jannen ja Anu Kataisen artikkelista totesin sen verran, että siinä kuitenkin havaittiin, että suurkuluttajalla korostui myös tämmöisten negatiivisten tunteiden hallinta, kuten esimerkiksi ahdistuksen, stressin, masennuksen purkuminen. Ja siinä voi ajatella, että alkoholia käytetään ikään kuin itselääkityksenä tällaisiin jo niin kuin tavallaan mielenterveyshäiriöihinkin viittaaviin pulmiin. Ja se on tietysti huono lääke, koska pitkän päälle alkoholi vaan heikentää ja pahentaa näitä kyseisiä häiriöitä. Joo, erittäin tärkeitä huomioita ehkäisevän työn näkökulmasta. No niin, sulla on siellä mikki jo kädessä. Niin joo, mulla on tämä. Siis nyt on paljon puhuttu alkoholista moni ei tiedä oikeastaan, mikä tämä alkoholi on. Niin kuin sillä tämä on maataloustuote. Ja kun juo, tämä menee hiilihydraattiaineenvaihduntaan ihan niin kuin muu syöminenkin. Niin tämä tekee sen, että tämä koko alkoholikysymys on aika vaikea. Sitten täällä puhuttiin, että alkoholi on pelkkä myrkky, joka vaan tekee sitä ja tätä. Mutta se ei ole sitä, vaan se on vaan, jos sitä liikaa juodaan. Niin kuin jos liikaa syödään, jos liikaa jotain muuta. Eli tämä on paljon monimutkaisempi juttu ja alkoholi tulee säilymään varmasti, mutta alkoholi sinänsä vielä molekyylinä ei ole sellainen, joka aiheuttaa esimerkiksi, se ei ole niin kuin tavallaan huume, koska se on vasta sen aineenvaihduntatuote, joka on se huume. Alkoholi sinänsä on anesteettinen aine ja ihan erilainen. Eli tämä on aika vaikea tämä homma niin kuin yrittää poistaa alkoholin täydellisesti, sitä ei varmaan voida, koska se on kuitenkin ravintoaine. Ja se tulee säilymään sillä ja sitä. Jos katsotaan sitten vielä jotain toista tätä, että
Patterit loppuvat jo mikeistä. Vaihdetaan tähän. Okay. Sitten puhutaan sit, että tästä suomalaisuudesta, että me juodaan niin paljon ja tollasta, ja että me ollaan niin erikoisia, ei me olla millään tavalla niin hirveän erikoisia, koska on maita, joissa juodaan vielä enemmän niin kuin juomismielessä. Joku Japani, Kiina ja Itä-Aasia, ne jotka voi, niin juo vielä. Ja nämä kulttuurierot on mielenkiintoisia, mutta ehkä pohjoiset kansat jollain tavalla on jotain erilaista, että juodaan tällä tavalla. Eli tässä on monta asiaa. Alkoholilla voi hyvin olla sellainen, että sillä on joku muu sellainen vaikutus, joka on ihan hyväkin, joka ei vielä edes tiedetä, koska se on aika ihmeellistä, että ihmiset kun juo alkoholismissa niin paljon, niin niiden pitäisi kuolla kyllä huomattavasti aikaisemmin, jos ei ole joku muu tekijä, joka vasta vaikuttaa tähän. Samoin koskee tupakkaa. Eli sitä ei ole vielä löydetty, sitä mitä se on. Eli tässä on paljon asioita, joita pitää vielä selvittää, mutta alkoholi sinänsä ei ole samanlainen kuin muut huumeet. Ne on muutamissa molekyyleissä aiheuttaa jotain, jota alkoholi ei aiheuta siinä määrin. Siinä pitää olla todella paljon alkoholia ennen kuin se aiheuttaa jotain sairauksia sellaisia. Joo. Tähän biologiseen ja kemialliseen puoleen ei tässä tutkimuksessa ole lähdetty sitä avaamaan enempää. Ja nyt meidän kellommekin... Täällä on muuton mikrofoni vielä mikrofoni pari minuuttia varten. Mikrofoni on vielä varten. Siellä vai? Puheenjohtajalta nyt riistettiin selvästi valta tähän tilaisuuteen. Todella nopea nyt. Niin, lääkärinä olen 1% samaa mieltä sinun äskeisestä puheenvuorostasi, mutta haluaisin vielä kiinnittää huomioon tähän laajempaan näkemykseen, kun epäilen, että seula vuotaa vähän, niin tässä saatavuus- ja hinta-asiassa, niin itse olen toiminut tutkijana 50 vuotta ja nyt hämmästyin, kun Mendel ja Research Gate ja Kuudo ilmoittivat, että 1968 julkaistua ensimmäistä tutkimusta niin oli vielä tänä vuonnakin referoitu viidesti kollageenin synnöstä. Mutta tämä laitos on tehnyt hyvää työtä monella nimellä jo ainakin 50 vuotta myöskin. Ja kyllä vaatii monta vuotta ennen kuin mä jaksan uskoa sen, että tämän laitoksen käyrät niin tosiaan. Se ensimmäinen käyrä, minkä Tuomas näytti siellä, että miten alkoholin kulutus oli tekemisissä saatavuuden ja lainsäädännön ja hinnan kanssa, niin se osoittaa kaiken. Kiitos. Kiitoksia. No niin. Mä kiitän omalta osaltani tästä seminaarista ja toivotaan, että kaikki ovat saaneet sytykkeitä ja näkökulmia työhön tästä tänään tarjoiluista sisällöistä ja tästä kirjasta. Mä kiitän kirjan tekijöitä omasta puolestani. Olette tuottaneet paljon sisältöä ehkäisevään työhön, jota aion ammentaa ja toivottavasti kaikki muutkin. Mä sen verran vielä sanon käytännön asioista. Eli nämä kaikki esitykset, joita tänään kuulitte, myös niille, joille oli tiukkaa pysyä vauhdissa, niin ne ovat tallenteena, löytyvät verkosta. Myös SlideShareista löytyy nämä esitykset. Eli voitte täydentää sitä toivottavasti hankkimaan ne kirjaa niin näillä tiedoilla. Nyt mä toivotan todella antoisaa syksyä ja kiitoksia kaikille.